puhumme erityisesti taloudesta ja hyvinvointiyhteiskunnasta, johon myös tasavallan presidentti voi arvojohtajana vaikuttaa. Hyvät ehdokkaat, valtiovarainministeri Riikka Purra vahvisti Ylelle tiistaina, että hallitus saattaa päättää usean miljardin euron lisäsopeutuksesta vielä tämän kevään aikana. Kyllä vai ei? Ovatko miljardien lisäsopeutukset pakollisia, jotta Suomen talous ja hyvinvointiyhteiskunta saadaan pelastettua? Harri Harkimo. Kyllä. Olli Rehn. Kyllä. Alexander Stubb. Kyllä. Jutta Urpilainen. Lisäsopeutukset ei. Mika Aaltola. Ei. Li Andersson. Ei. Sari Essayah. Kyllä. Pekka Haavisto. Ei tässä muodossa. Jussi Halla-aho. Kyllä. Ja tästä on hyvä jatkaa hetken kuluttua debattia. Tervetuloa Ylen suureen vaalikeskusteluun. Niin, presidentin valtaoikeuksiinhan eivät kuulu sisäpolitiikan asiat, mutta presidentti on kuitenkin arvojohtaja. Siksi on tärkeää myös, että äänestäjät tietävät, että minkälaisia ajatuksia teillä on taloudesta ja hyvinvointiyhteiskuntaan liittyvistä asioista. Ja tämä alun kysymyshän on hyvin ajankohtainen. Se kuului, ovatko miljardien lisäsopeutukset pakollisia, jotta Suomen talous ja hyvinvointiyhteiskunta saadaan pelastettua? Näitä väläytteli valtiovarainministeri Riikka Purra 2 päivää sitten täällä Ylellä. Olli Rehn, sinä vastasit kyllä. Miksi? Sen takia, että Suomen talous on luisunut jo taantumaan ja uhkaa luisua kriisiin. Meillä talous on itse asiassa taantumassa 2 vuotta ja tällä hallituskaudella otetaan lisää velkaa nuorison velkataakaksi 46,7 miljardia euroa. Eli on välttämättä korjattava kurssia ja pidän presidentin roolina sitä, että hän käyttää arvojohtajana puheenvuoroja. Tästä hänen pitää olla kestävän terveen talouden puolesta puhuja ja sen takia vastasin kyllä tähän kysymykseen. Jutta Urpilainen, sieltä tuli tyrmäys siinä muodossa, että ei tällä tavalla. Mitä tarkoitat? Minä olen samaa mieltä siitä, että meidän täytyy saada velkaantuminen pysäytettyä ja julkisen talouden tilaa on kohennettava. Mutta tämä linja, jonka Petteri Orpon hallitus on valinnut, jossa käytännössä kevennetään veroja rikkailta ja osoitetaan säästöt ja kohdennetaan niitä hyvin yksipuolisesti pienituloisille ihmisille ja vielä samoille väestöryhmille, opiskelijoille, yksinhuoltajille ja yhteiskunnan heikompiosaisille. Tämä on väärä ja sille on olemassa vaihtoehto. Ja tärkeää on myöskin vahvistaa kestävän kasvun eväitä. Miten me vauhditetaan sitä talouskasvua sen ohella, että me hillitään velkaa? Mennään niihin vaihtoehtoihin myöhemmin, mutta oletko kuitenkin sitä mieltä, että tämän suuruusluokan 2 miljardin säästö tarvitaan, jotta talous pysyy täällä kunnossa ja hyvinvointiyhteiskunta pystyssä? Olen eri mieltä ylipäänsä hallituksen talouspolitiikasta, eli jo päätetyistä säästöistä ja päätetyistä veronkevennyksistä. Eli tässä tilanteessa esimerkiksi myöskin IMF esittää, että olisi harkittava muun muassa veronkorotuksia sen sijaan, että tehdään veronkevennyksiä. Mutta en kysynyt keinoista, kysyn nyt mittaluokasta. Niin, haastan koko tämän hallituksen talouspolitiikan. Eli en olisi rakentanut hallituksen talouspolitiikkaa niin kuin oikeistohallitus Petteri Orpon johdolla on tehnyt. Jussi Halla-aho, sanoit kyllä. 2 miljardia, onko se sopiva säästösumma? Kukaan ei tee leikkauksia eikä säästöjä ilkeyttään, vaan siksi, että meidän kansantaloutemme ei tällä hetkellä tue tämän kokoisia julkisia menoja, mikä tarkoittaa sitä, että Suomi pyörii kroonisesti velkarahalla. Ja kansantalous ei voi toimia tällä tavoin, tai julkinen talous ei voi loputtomiin toimia näin yhtään enempää kuin kotitalouskaan ei voi loputtomiin elää pikavipeillä tai pitää yllä keinotekoista elintasoa pikavipeillä. Meillä menee yhä suurempi osa ihmisten verorahoista velkojen korkojen maksamiseen sen sijaan, että niitä käytettäisiin ihmisille tärkeiden palveluiden tuottamiseen esimerkiksi. Vaihtoehtona on joko kasvattaa taloutta tai leikata menoja, ja hallitus pyrkii minun käsittääkseni kumpaankin. Ja palataan niihin keinoihin, mutta siinä vieressä Pekka Haavisto antoi myös hieman tämmöisen ehkä ympäripyöreän vastauksen. Selitä hieman tarkemmin, onko 2 miljardia liikaa sopiva vai onko kyse niistä keinoista? Sanoin sen vuoksi, että kysymys on siitä, että valtiontalous heijastaa kansantaloutta ja pitäisi puhua siitä, miten se kansantalous saadaan
pyörimään, mitkä ovat Suomeen tehtävät investoinnit, miten uudessa turvallisuusympäristössä voimme saada tänne ja houkutella nyt enemmän investointeja myöskin NATO-jäsenä. Ja tämä on mitä enimmässä määrin turvallisuuspolitiikkaa, hyvä talous. Mutta sitten mitä tulee näihin säästöihin ja leikkauksiin, niin olen huolissani niiden kohdentumisesta niin, että ne voivat kohdentua samalle henkilölle tai samalle kotitaloudelle erilaiset säästöt. Ja tähän myöskin oikeuskansleri on kiinnittänyt huomiota. Ja edelleen korostan, palaamme näihin keinoihin, mutta tämä mittaluokka, mitä sanot tähän mittaluokkaan? 2 miljardia on nyt väläytelty ja sekään ei ollut mikään ylin katto, ehdoton katto. Miltä se kuulostaa? No, haluaisin kyllä nähdä erilaiset jaksotusvaihtoehdot tällaisten säästöjen osalta. Tämä kuulostaa suurelta ja tietysti sitten kun nähdään mihin se kohdentuisi, silloin pystyy ottamaan sen tarkkaa kantaa. Alexander Stubb sanoi kyllä, perusteli. Joo, mietin, sä taisit introta tämän kokonaisuuden sillä, että kyseessä on arvojohtajuus ja mitä presidentti on mieltä. Kun presidentti on arvojohtaja, niin pieni kuiskaus voi olla helposti megafoni. Sen takia, kun me kuuntelimme hänen uuden vuoden puhetta, hän teki selkeän ehdotuksen siellä. Se oli se, että meidän pitää saada hallitusten välinen talouspolitiikka jollain tavalla linjaan, että se ei heitä haitaria. Oma kokemus on se, että silloin kun me Jutan kanssa oltiin hallituksessa, niin yritettiin sopeuttaa aika suurellakin mittakaavalla. Osalla onnistuttiin, osalla ei. Sitten kun oltiin Ollin kanssa hallituksessa, niin kyettiin sopeuttamaan. Ne oli hirveän vaikeita päätöksiä. Sen takia ehkä entisenä valtiovarainministerinä en pysty sanomaan tarkkaan, mikä se mittakaava on ja mikä se mittaluokka on, mutta on aivan selkeää, että Suomen on saatava talous uudelleen kuntoon ja silloin hallituksella on aina käytännössä 2 keinoa, josta yksi on veronkorotukset tai leikkaukset ja toinen on sopeutukset. Ja nämä täytyy jollain tavalla saada synkroniin, mutta ollaan varmaan kaikki samaa mieltä siitä, että viimeisen 15 vuoden aikana Suomen talous on sakannut ja meidän on saatava talouden kelkka uudestaan kääntymään. Li Andersson. Niin tässä on tosiaan 2 eri asiaa, eli tämän sopeutuksen mittaluokka, ja siinä minun mielestäni on nyt olemassa riski, että itse asiassa toistetaan ne virheet, mikä tapahtui Aleksi ja Jutan hallituskaudella, eli että sopeutetaan liian paljon vaikeassa suhdannetilanteessa. Aivan kuten Olli Rehn tässä totesi, niin Suomi on nyt taantumassa, meidän rakennusala on poikkeuksellisen, historiallisen kovassa ahdingossa. Jos tehdään kovia sopeutuspäätöksiä näiden jo tehtyjen leikkausten päälle, niin on olemassa iso riski sille, että se itse asiassa heikentää talouskasvua. Toinen kysymys on sitten ne keinot. Ja mennään keinoihin myöhemmin. Pysytään tässä. Jussi Halla-aholle sen, että kyllä minun mielestäni voi puhua ilkeydestä, kun me puhumme tämän hallituksen keinovalikoimasta. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on todennut, että nämä sosiaaliturvaleikkaukset on historiallisia. Ne on niin rajuja ja ne kohdistuu samoihin. Ja me palaamme näihin. Me palaamme keinoihin, mutta tämä oli erinomainen avaus siitä, että onko tämä mittaluokka oikea. Sari Essayah, mitä sanot tähän Li Anderssonin kritiikkiin siitä, että jos näin paljon sopeutetaan, leikataan 2 miljardia jopa, niin se kääntyy itseään vastaan? Nyt on hyvä muistaa, että terve julkinen talous, niin se on ehdottomasti myös turvallisuuspoliittinen tekijä. Ja jos me ajatellaan tätä hallituksen alkuperäistä 6+3 miljardia sopeutustavoitetta, niin siitäkin 2 miljardia on ajateltu nimenomaan työllisyyden parantumisen ja kasvun kautta. Ihan samalla tavalla me niin nopeasti laitamme sille sopeutussanalle sen yhtäläisyysmerkin leikkausten kohdalle, vaan me tarvitaan nyt tässä taloudellisessa tilanteessa, niin me tarvitaan toki niitä leikkauksia, mutta ennen kaikkea me tarvitsemme kasvua ja niitä kasvun elementtejä, työllisyyden parantamista. Ja sen lisäksi tarvitsemme reformeja. Jos ajatellaan nyt tätä meidän sote-mallia, no en muuten ikinä olisi uskonut, että presidentinvaalitentissäkin joudun mainitsemaan sanan sote, mutta jos ajattelemme tätä meidän sote-mallia, joudut ehkä vielä niin toisenkin otteeseen myöhemmin sillä on tänään. iso merkitys, koska 25% meidän budjetista on tänä päivänä sote-menoja. Ja vielä lisäksi niin myöskin sitten veronkorotukset on niitä tapoja, millä voidaan sopeuttaa taloutta. On tämä talouden kokonaisuus otettava haltuun. Pysytään vielä siinä mittakaavassa. Harri Harkimo, miltä se kuulostaa tämä 2 miljardia? Voiko se itse asiassa tehdä huonoa meidän taloudelle? No se on liikaa 2 miljardia. Se pitää olla pienempi summa, ehkä miljardi, mutta tässä on se sama ongelma, mitä me ollaan tehty 15 vuotta, mitä Jussi hokee tuossa, että näin tätä taloutta hoidetaan, että meidän pitää säästää, että me saadaan talous kuntoon. Kun se tapa, millä me saadaan, ainoa tapa, millä Suomen talous saadaan kuntoon, on, että me saadaan kasvuja. Ei sillä, että me rakennetaan junaratoja, vaan että me saadaan kasvua tekoälyyn, digitalisaatioon ja moderniin teknologiaan. Ei me voida jatkaa tätä. Aina kun mennään alaspäin, niin me aletaan säästää ja kuristetaan taloutta. Sitten kun me mennään ylöspäin, niin sitten meillä on jakovara ja sitten me jaetaan kaikki ne rahat.
Nythän nämä kaikki toimenpiteet, työllisyystoimenpiteet, ne pitäisi tehdä silloin, kun on töitä tarjolla. Eihän me voida vaatia ihmisiltä, me kuristetaan niiden rahoitus ja pakotetaan ne töihin, mutta ei meillä ole tarjota niitä töitä. Silloin kun me mennään ylöspäin, meidän pitäisi tehdä nämä toimenpiteet. Nyt me tehdään ne aina väärää aikaa. Näin on tapahtunut 15 vuotta ja mitään ei ole saatu aikaa. Suomen kansantalous ei ole kasvanut yhtään. Mika Aaltola, mittaluokasta vielä. Onko 2 miljardia sopiva vai voiko siitä seurata jotain huonoa? No se 2 miljardia on se, mikä nyt on laskettu tietyn hallituksen toimesta. Itse näkisin näin, että pitkäjänteisesti taloutta kehitetään ylivaalikautisesti sitä sopien. Eli tietty suunta täytyy olla. Muuten tapahtuu tällaista ihme heiluriliikettä. Leikataan ja sitten taas lisätään. Ja tässä on moneen kertaan toistettu se, että 15 vuoteen moni näistä ihmisistä ei ole saanut sitä talouskasvua aikaan. Ehkäpä olisi aika vähän niin kuin ajatella asioita pitemmällä tähtäimellä. Itse olen korostanut, että ulko- ja turvallisuuspolitiikan näkökulmasta toimiva talous on tärkeä. Ja meillä pitäisi olla pitkän aikavälin, ehkäpä 10 tai jopa yksi sukupolvi 20 vuotta eteenpäin, että meillä olisi jonkunlainen näkemys asioista, että ei tapahdu tämmöistä rempoilua, joka johtaa sitten siihen pysähtyneisyyden tilaan, jossa sitten kyräillään toinen toisiamme ja ollaan tukkanuottasilla siitä, että pitäisikö niin kuin leikata 2 miljardia vai pitäisikö tehdä jotain muuta. Eli en näe tätä tapaa tehdä asioita järkevän. Menemme tuossa tuokiossa niihin keinoihin, mutta otetaan nyt tämän tentin ensimmäinen käsiäänestys. Nimittäin haluaisin kuitenkin tietää, että löytyykö teissä niitä, jotka ovat sitä mieltä, että tämä 2 miljardia sopeutusta nyt kevään kehysriihessä, että se ei riitä. Sen pitäisi olla itse asiassa suurempi luku. Käsi ylös, joka on sitä mieltä, että pitää sopeuttaa vieläkin enemmän. Kukaan ei nosta kättään. Kysyn Olli Rehniltä, miksi käsi ei noussut? Miksi ei enemmän? Minusta olennaista on se, että me tosiaan toimitaan nyt 2 kärjen taktiikalla, eli vahvistetaan kestävän kasvun eväitä. Se vaatii panostusta teknologiaan, se vaatii yrittämisen, työn tekemisen, kannustimien parantamista. Sen rinnalla me tarvitsemme kyllä pitkäjänteisen tasapainottamisohjelman ja se kannattaa tehdä mieluummin tämän vuosikymmenen kuluessa 2 hallituskauden mittaisesti. Itse asiassa niin kuin presidentti Niinistö uuden vuoden puheessaan esitti tai kannusti tällaisen ratkaisun niin, että tehdään se yli vaalikausien hallituksen ja oppositiorajan ylitse. Mutta 2 miljardia enempää et nyt juuri lähteisi lisäsopeuttamaan. En tässä tilanteessa välttämättä. Olennaista on se, että tehdään nyt päätöksiä, saadaan tämä tasapainottamisohjelma liikkeelle, jotta siitä ei tule mitään savolaista projektia, että se on aloittamista vaille valmis. Eli on tärkeää nyt liikkua ja tehdä se pitkäjänteisesti. Tällöin vaikutukset kestävään kasvuun ja työllisyyteen ovat vähäisemmät. Jussi Halla-aholta vielä kysyisin sitä, että hallitusohjelmassa on nyt se 6 miljardia ja sitten tulevaisuudessa vielä 3 ollaan suunniteltu. Valtiovarainministeriöhän on puhunut 9 miljardin tavoitteesta tässä sopeutuksessa. No jos nyt tällä vaalikaudella tulisi 6 ja sitten vielä tämä 2, mistä nyt puhutaan, eli 8 miljardia, niin onko se sitten siinä? Vai voiko tulla vielä lisää? Meidän on täältä käsin täysin mahdotonta sanoa, onko se tämä määrä miljardeja vai joku muu määrä miljardeja. Tässä maalitolpat liikkuvat kaiken aikaa. Mitä enemmän talouteen saadaan kasvua, mitä enemmän ihmiset käyvät töissä, mitä useampi ihminen tulee toimeen työstään saamallaan palkalla, sitä vähemmän meillä on esimerkiksi sosiaalimenoja, joita rahoitetaan verottamalla työtä ja yrittämistä. Tämä on erittäin dynaaminen ja monimutkainen kokonaisuus. Siitä ei voi olla muuta kuin samaa mieltä ja mennään nyt niihin keinoihin sitten. Hallitushan on aiemmin ollut haluton sopeuttamaan veroja korottamalla, mutta nyt tällä viikolla tosiaan valtiovarainministeri Purra on todennut, että nämä veron korotuksetkaan eivät ole poissuljettuja ja toistaiseksi tosiaan on puhuttu lähinnä vain sosiaaliturvan leikkauksista. Kysymme yleisöltä etukäteen myös kysymyksiä ja he haluavat tietää, että miten teidän mielestänne taloutta sopeutetaan niin, että se kohdistuu tasapuolisesti ja oikeudenmukaisesti kaikkiin kansalaisiin. Leikkauksia, veroja, miten se tehdään? Pekka Haavisto. No kyllä
on näin, että veroja pitäisi voida korottaa tietyssä tilanteessa, ja jos ajattelee minkä tyyppisiä veroja, niin silloin ympäristöveroja, ympäristölle haitallisia, terveydelle haitallisia tuotteita voi verottaa lisää, mutta olisin vielä ottanut tähän tämän paradoksin, että meillä osittain talous käy tyhjäkäynnillä, koska ei ole työvoimaa ja ei ole niitä verotuloja, ja on sellainen politiikka maahanmuuttoa kohtaan, että halutaan suhtautua yhä kriittisemmin muualta tuleviin työntekijöihin. Mä en ymmärrä tätä paradoksia, jota ollaan rakentamassa. Meillä on hyvin monet alat, jotka on riippuvaisia maahanmuuttoperäisestä työvoimasta, tänne tulijoista. Meidän pitäisi pikemmin helpottaa sitä, että ihmiset voivat tulla töihin Suomeen ja saataisiin eri teollisuuden alat ja eri toiminnot liikkeelle. Itse asiassa tuohon voisi kommentoida, että valtiovarainministeri Purra myös puheessaan tällä viikolla myös totesi sen, että myös tietysti kustannuksia tulee maahanmuutosta, että onko nämä laskettu ihan tasan sitten, että mikä se hyötysuhde on? Mutta verotuloja tulee ja on ihan selvää, että meidän yrityksethän ei pyöri tällä hetkellä sen vuoksi, että esimerkiksi katsoo pääkaupunkiseutua valtava pula työvoimasta. Työvoima olisi tulossa, mutta hallitus ei halua tätä lisätä. Sari Essayah, miten vastaat kritiikkiin? Niin, kyllähän me tarvitsemme ehdottomasti niitä kasvun eväitä, ja toisin kuin Jallis tuossa sanoi, niin kyllä ratainvestoinnit on tärkeitä, jos ajatellaan tieinfraa ja muuta, niin ne on nimenomaan sitä saavutettavuutta ja mahdollistavat meidän yritysten sijoittautumisen eri puolille maata. Ja on tärkeää muistaa, että me tarvitsemme kaikkia, eli niitä kasvun eväitä, me tarvitsemme niitä reformeja ja sitten totta kai myöskin niitä veronkorotuksia. Eli on otettava koko paletti käyttöön silloin, kun puhutaan niin suuresta summasta kuin 2 miljardia euroa. Alexander Stubb, miten sopeutetaan tätä taloutta nyt niin, että se on oikeudenmukaista kaikille eikä eriarvoista? No tässä on nyt omalla tavallaan vähän tällainen tupla-illuusio. Ensimmäinen on se, että tasavallan presidentti jollain tavalla voisi tähän vaikuttaa, ja toinen on se, että me tässä kollektiivisesti tarkkaan tiedetään, mitä pitäisi asialle tehdä. Presidenttinä miettisin niin, että me ollaan uudessa maailmanpoliittisessa tilanteessa, jossa 90-luvun alussa me uskottiin vahvasti markkinatalouteen ja vapaaseen kauppaan. Nyt ne ovet ovat sulkeutumassa ja me olemme hyvin valtiovetoisessa maailman taloudessa. Ja silloin tasavallan presidentin yksi tehtävä, jolla voisi auttaa tässä tilanteessa, on tietysti viennin edistämismatkat. Eli kävisi niin sanotusti avaamassa ovia suomalaisille yrityksille ja sitä kautta pyrkisi luomaan kasvua. Toinen huomio, tämä turvallisuuspoliittinen tilanne voi potentiaalisesti olla Suomelle mahdollisuus. Eli siinä, missä yksi raja sulkeutuu, siis Venäjä, niin me tulemme saamaan huomattavasti enemmän investointeja. Olen Sarin kanssa samaa mieltä, Jalliksen kanssa eri mieltä siitä, että nyt me pystymme panostamaan suuriin infrastruktuurihankkeisiin tässä maassa, jotka lähtevät turvallisuus edellä. Eli tässä ei ole sellaista yhtä yksiselitteistä, miten paljon pitää leikata, miten paljon pitää sopeuttaa, vaan tämä on tällainen kokonaisvaltainen tulokulma, joka pitää ottaa. Miten arvojohtajana kertoisit kansalle siitä, että millä tavalla oikeudenmukaisesti ja tasapuolisesti heistä pidetään huolta, myös talouden näkökulmasta? Joo, lähtisin liikkeelle ilman muuta siitä, että kun maailmalla olen puhunut, niin aina nostan esiin Suomen hyvinvointiyhteiskunnan ja mitä se käytännössä tarkoittaa. Se käytännössä tarkoittaa sitä, että me annamme vapauden toimia, eli markkinatalouden periaattein. Mutta jos kyky toimia ei ole, niin meillä on hyvinvointivaltio ja turvaverkko, joka ottaa kiinni. Ja ongelmahan meillä tässä keskustelussa on nyt se, että jos meillä ei ole sitä peruskasvua, mikä meillä oli pankkikriisin jälkeen vuoteen 2008 saakka, varmaan metsäteollisuuden ja Nokian kautta, niin silloin sitä jakovaraa jää vähemmän ja jossain vaiheessa sitä joutuu sahaamaan. Se valitettava tosiasia myös tällä hetkellä on se, jos me katsotaan 3 viimeisintä hallitusta, niin yksi yritti sopeuttaa, seuraava sopeutti, 3 käytti ja nyt taas 4 yrittää sopeuttaa. Sen takia me tarvitaan tämä pitkä linja tähän. Eli luen tuosta, että ei taloutta tai yritystoimintaa ainakaan hidastavaa veronkorotusta. Tuon voi lukea tuolla tavalla. Jutta Urpilainen. Täytyy sanoa, että mulle jää kyllä epäselväksi, Alex, mikä sun kanta on oikeudenmukaiseen talouspolitiikkaan. Haluan sen verran puolustaa sitä hallitusta, jossa me molemmat oltiin ja myöskin vasemmistoliitto, että itse asiassa Kataisen hallituksen aikana tehtiin se hyvin tärkeä oikeudenmukainen linjaus, että sopeutustoimet jaetaan puoliksi menosäästöihin ja puoliksi veronkorotuksiin. Ja jos mä ajattelen, että miten vastaan tälle kansalaiselle, joka sinulle tämän kysymyksen on lähettänyt, niin kyllä se ensimmäinen viesti on se, että perutaan rikkaiden ja suurituloisten veronkevennykset. Onhan se hyvin vaikea ymmärtää tässä tilanteessa, että kun kaikista pienituloisimmilta ihmisiltä säästetään, niin samaan aikaan tämä joukko tässä, joka edustaa Suomen hyvätuloisia ihmisiä, saa verohelpotuksia. Ja sen takia ajattelen, että ensimmäiseksi pitää perua ne, ja sitten pitää aidosti katsoa myöskin sitä
veronkiristyspuolta. Yritystuet, siellä on paljon sellaista, mitä me voimme perata. Sitten siellä on myöskin ympäristöön kohdistuvia veroja, joita voidaan kiristää. Eli tarvitaan oikeudenmukaista talouspolitiikkaa. Ja mä oon ihan varma, että ihmiset ymmärtää sen, että velkaantuminen pitää pysäyttää, mutta se pitää tehdä oikeudenmukaisesti. Olli Rehn. Se on tärkeää, että tasavallan presidentti pyrkii paitsi olemaan kestävän terveen talouden puolesta puhuja, myöskin puhuu reilun oikeudenmukaisen sopeuttamisen puolesta. Ja sen takia tässä tilanteessa kestävän kasvun eväiden vahvistamisen lisäksi, kun me tarvitaan säästöjä väistämättä, jotta me saadaan julkinen talous tasapainoon, niin siinä täytyy käyttää kyllä koko työkalupakkia. Eli sekä säästöjä ja leikkauksia, että myöskin veron korotuksia niin, että ne kohdistuvat haittaveroihin, ympäristöön tai vastaavaan kohdistuvaan haittaan, mutta ei yrittämisen ja työntekemiseen, koska me tarvitaan tosiaan sitä kestävää kasvua ja silloin meidän ei pidä raskauttaa lisää työntekemistä ja yrittämistä verotuksella. Li Andersson. Niin mä vielä, Jutalle meni taas ne 2 periaatetta sekaisin. Eli periaate silloin siitä, että sekä korotetaan veroja että leikataan, on aivan oikea ja hyvä. Mutta sopeutuksen summa oli liian suuri. Musta se on tärkeää tunnustaa näin jälkeenpäin, koska tämä ero velkaantumisessa Suomen ja muiden Pohjoismaiden välillä, se lähti kasvuun nimenomaan 2010-luvun aikana. Ja itse uskon kyllä, että tämä liian raju sopeutus oli yksi ihan keskeinen tekijä siinä. Mitä tulee tähän keskusteluun, niin mä pidän äärimmäisen tärkeänä, että nimenomaan tästä aiheesta käydään arvokeskustelua nyt. Koska todella monella suomalaisella on tällä hetkellä erittäin suuri hätä, johtuen näistä historiallisen rajuista leikkauksista, jotka siis kohdistuu jo valmiiksi heikommassa asemassa oleviin ihmisiin. Ja me emme puhu nyt kymmenien eurojen vaikutuksesta kuukaudessa, niin kuin Juha Sipilän hallituskauden aikana, vaan sadoista euroista kuukaudessa, jotka menettää työttömät, yksinhuoltajat, pienipalkkaiset suomalaiset, monet opiskelijat, monet esimerkiksi kuntoutustuella olevat nuoret. Kela on nostanut esille, että nuorten osalta nämä leikkaukset kohdistuu juuri niihin, jotka jo valmiiksi on kaikissa heikommassa asemassa. Vaihtoehtoja tälle on. Syy, minkä takia tämä hallitus onnistuu sekä velkaantumaan enemmän kuin edellinen, että tekemään poikkeuksellisen rajusti köyhdyttävää politiikkaa, on se, että meidän veroaste romahtaa tämän hallituskauden aikana. Jos halutaan sopeuttaa oikeudenmukaisesti... Se on jo laskenut selkeästi. Kyllä, ja silloin pitää katsoa veropuolta, pitää katsoa esimerkiksi listaamattomien yritysten omistajien osinkoverohelpotuksia. Sieltä olisi paljon rahaa saatavissa lisää kassaan. Ja ehdottomasti ei pitäisi tarkastella sitä, mitä Riikka Purra on väläytellyt, eli ruoan alvin korotusta, joka kaikkien näiden leikkausten päälle olisi viimeinen niitti suomalaisten pienituloisten näkökulmasta. Kiitos. Otetaan lyhyt kommentti Sari Essayahlta tähän ja tosiaan korostan sitä, että valtiovarainministeriökin on laskenut, että kokonaisveroaste laskee tällä vaalikaudella huomattavasti ennakoitua enemmän. Olisiko tämä nyt sitten se hyvä perusta sille, että te lähdette myös korottamaan niitä veroja? Niin kuin sanoin, niin minun mielestä koko paletti on oltava käytössä. Kasvun eväät, pitää olla käytössä veronkorotukset ja pitää myöskin pystyä sopeuttamaan. Mutta Liille nyt totean, että teidän hallituksenne velkaannutti Suomen sillä vauhdilla, että tällä hetkellä pelkästään velan korkoja maksamme 2,5 miljardia. Tämä urakka olisi paljon helpompi, jos te ette olisi kylvänyt rahaa. Te velkaannutitte Suomen 40 miljardia euroa. Mutta tässä tilanteessa on ehkä hyvä myöskin muistuttaa siitä, että ensinnäkin näistä veronkevennyksistä, niin suurin osa kohdistuu pieni- ja keskituloisille. Sen lisäksi eläkkeistä ei leikata, eläkeläisten asumistuista ei leikata. Ja on muistettava, että myöskin kaikkein heikommassa asemassa olevat ihmiset, eli toimeentulotuella olevat ihmiset, niihin ei kosketa, indekseihin ei kosketa. Eli tässä on mun mielestä muistettava, että nimenomaan hallitus on tehnyt arvovalintoja siinä, että on yritetty kohdistaa sitä, että saadaan kasvua talouteen, pieni- ja keskituloisille on pidetty huoli, että eläkeläiset, kaikkein heikommassa asemassa olevat, että heidän tuloihinsa ei kosketa. Tiivistetään puheenvuoroja. Monet tahot ovat kuitenkin arvioineet näin, että kun näitä sosiaalietuuksia leikataan, niin moni tipahtaa sinne toimeentulotuelle sen vuoksi. Muun muassa oikeuskansleri ja talouspolitiikan arviointineuvosto ovat esittäneet huolensa siitä, että tosiaan kasaantuvat samoille jo heikossa asemissa oleville ihmisille nämä leikkaukset. Valtiovarainministerin vastaus tähän huoleen oli eilen, että ihmiset reagoivat taloudellisiin kannustimiin. Uskotko sinä tähän, Mika Aaltola? Joo, luin nuo raportit ja kiinnitin huomiota siihen. Me ollaan reilu yhteiskunta ja se on perustunut sillä ajatuksella, että täällä on aina tarvittu hädähetkellä kaikkia.
eli ihmisten pitäminen yhtenäisenä, ihmisten maanpuolustustahtoa, sitä on vaalittu myös sitä kautta, että sitä hyvinvointia on jaettu eri yhteiskuntaluokille, mutta myös tasaisesti eri puolille maata. Ja nyt tässä geopoliittisessa tilanteessa en näe sitä oikea-aikaisuutta tässä mielessä niin kuin järkevänä, koska siis uhka on kasvamaan päin. Leikkauksia siis? Kyllä, ne pitäisi jaksottaa paljon pitemmälle ajalle ja niistä pitäisi valita jonkunlainen sopu tässä maassa. Tämä päivänpoliittinen keskustelu, mitä tässä nyt käydään, ei ota huomioon niitä isoja trendejä, mitä pitäisi katsoa nurkan taakse. Eli tässä on esimerkiksi nämä turvallisuusmarkkinat, sellainen iso mahdollisuus Suomelle. Meidän täytyy siihen tarttua. Jos emme tartu ja saamme tätä maata vielä köyhdytettyä ja riiteleväksi, niin silloin se maariski kasvaa myös samaan aikaan. Ja sitten meillä ei ole varaa siihen infrastruktuuriin. Meillä ei ole varaa puolustusmenojen korotuksiin, kun sitä tarvittaisiin. Eli tämä kokonaisuuden ajattelu, se on erityisesti presidentin rooli. Hän on ulko-, turvallisuus- ja puolustuspolitiikan varjelija ja sen äänen tuominen tähän keskusteluun niin, että ei se pääse ryöpsähtämään siihen, että Suomessa vaan katsotaan taloutta, vaan täällä katsotaan tätä kokonaisuutta strategisesti pitkäjänteisesti. Pekka Haavisto, mitä sinä vastaat tähän ministeri Purran toteamukseen, että ihmiset reagoivat taloudellisiin kannustimiin? No, otan kyllä vakavasti sen oikeuskanslerin huomion, jonka hän oli tehnyt näistä hallituksen esityksistä ja mielestäni tämä pitää selvästi tutkia. Otan presidentin toimen kannalta 2 asiaa esiin. Toinen on se, että oikeastaan kun on käynyt kampanjaa varsinkin tämän kevään aikana, niin keväällä tai syksyllä puhuttiin enemmän ulko- ja turvallisuuspolitiikasta. Nyt ihmiset kysyvät, että tietääkö presidenttiehdokas, mitä on köyhyys Suomessa, mitä on eriarvoisuus Suomessa, miten eletään eri puolilla maata, mitä nämä säästöt yhteisvaikutukselta voivat merkitä jollakin paikkakunnille tai perheille. Ja vaikka vastaa, että presidentti ei näistä asioista päätä, niin kansalaisille on erittäin tärkeää, että presidentti ymmärtää, mitkä ovat kansalaisten huolet. Ja toinen asia, joka liittyy Alexander Stubbin tähän nostoon presidentistä vientiveturina, se on yksi tapa auttaa kansantaloutta tässä, mutta se, että Suomesta on tullut houkuttelevampi investointikohde näiden turvallisuusratkaisujen myötä, jota on tehty, sopimus Yhdysvaltojen kanssa, DCA-sopimus ja NATO-jäsenyys, olemme kartalla. Monille NATO-maille olemme Yhdysvaltojen kartalla aivan toisella tavalla. Ja nyt on se hetki, jolloin tänne voidaan houkutella uusia investointeja. Ja siinä presidentti voi tehdä suuren työn. Se on toden totta, että nämä sisäpoliittiset asiat eivät kuulu presidentille, mutta kyllä kiinnostus on suurta myös siihen, että ymmärtääkö presidentti tosiaan, että minkälaisissa realiteeteissa kansa elää. Nyt haluaisin ottaa toisen käsiäänestyksen. Lisääntyykö hyvinvointi Suomessa hallituksen talouspoliittisilla toimilla? Kuka on sitä mieltä, että lisääntyy? Juuri tämän hallituksen vai yleensä hallituksen? Tämän hallituksen nyt näillä talouspoliittisilla toimilla. Lisääntyykö hyvinvointi? 2 kättä meni ylös ja kokoomusta edustava presidenttiehdokas ei nostanut kättään, vaikka on pääministeripuolue tämä. Jallis Harkimo, miksi se ei lisäänny? No ei se lisännyt sillä, että me kuristetaan taloutta ja saadaan enemmän työttömyyttä. Ja sitten tässä Alex ja Sari puhuu jostain junaradasta, kun satsataan miljardi siinä, että päästään 15 minuuttia nopeammin Turkuun. Kyllä sinne kerkee muutenkin sinne Turkuun. Että me ei voida tämmöisiin asioihin satsata. Meidän pitää satsata kasvuun. Siis tämä on ihan selvä asia. Me ollaan Suomi AB. Me kilpaillaan Ruotsi AB:n kanssa. Me kilpaillaan Saksa AB:n kanssa. Kyllä näitä DCA-sopimuksia on muillakin. Ja kyllä täällä on turvallista laittaa yritystoimia. Me tarvitaan jotain semmoista, niin kuin Irlanti on tehnyt. Irlanti on laittanut 12% yhteisöveron. Ne teki budjetin, joka oli 10 miljardia ylijäämäinen, koska sinne houkutellaan. Meidän pitää tehdä houkutusasioita, että me houkutellaan investointeja Suomeen. Mä tapasin yhden yrittäjän kesällä, joka oli tekemässä 500 miljoonan investoinnin Suomeen. Se sanoi, että on vaikea tehdä, koska täällä ei ole mitään semmoista, mikä houkuttaisi meille. Jos mä menen Saksaan, se sanoi, niin siellä taataan, että jos energiahinta nousee määrätyn korkealle, niin sitten valtio maksaa sen. Eli me tarvitaan veroporkkanoita siihen, että investoinnit on verovapaita, voitosta ei tarvitse maksaa veroa, jos investoi sen. Niitä on miljoona semmoista asiaa, mitä meidän pitää tehdä, jos me meinataan saada talous kuntoon. Kiitos. Nyt lyhennetään niitä puheenvuoroja, mutta pakko kysyä. Alexander Stubb, edustat pääministeri
puoluetta kokoomusta ja kuitenkin käsi ei mennyt ylös, kun kysyin, että lisääkö hallituksen talouspolitiikka hyvinvointia. Niin varmasti ei? Kyllä edustan ihan tässä itseäni, mutta 2 huomiota, josta ensimmäinen on se, että me olemme valitettavasti siinä tilanteessa talouspolitiikassa, että me emme voi luoda tällä hetkellä ikään kuin kuvaa siitä, että Suomessa hyvinvointi kasvaa. Me olemme siinä tilanteessa, jossa meillä ei ole talous kunnolla kasvanut noin 15 vuoteen. Ja se tarkoittaa sitä, että joudumme tekemään sopeutuksia. Ja sen takia meidän pitää jollain tavalla kaikki ottaa vastuu siitä, miten nämä tehdään. Mä kuulun siihen kategoriaan, olen samaa mieltä siitä, että vähävaraisilta, pienituloisilta ei pidä leikata. Mutta olen myös ollut vaikeissa paikoissa tekemässä talouspolitiikkaa Suomessa. On hyvin tietoinen, että yhtään täydellistä ratkaisua ei ole. Toinen huomio. Mä oon Pekan kanssa täysin samaa mieltä siitä, että kun maata kiertää, niin yksi tasavallan presidentin päätehtävistä on kuunnella, keskustella, ymmärtää ja osoittaa empatiaa niille ihmisille erityisesti, joilla juuri nyt on vaikeaa. Se on se konkreettinen tekele, jonka tasavallan presidentti pystyy tekemään. Ja tähän liittyen itse asiassa haluan kysyä, että mitä tasavallan presidentti pystyy konkreettisesti tekemään avittaakseen Suomen taloutta tasapainoon ja kasvuun. Täällä on mainittu viennin edistämistä muun muassa, mutta mitä muuta? Jutta Urpilainen. Pakko ensiksi sanoa, että Alex siis toisin sanoen myönsi, että tämä hallitus tulee lisäämään eriarvoisuutta ja sen toimilla ei lisätä hyvinvointia suomalaisessa yhteisössä. Enpä tainnut Jutta rakas ihan noin sanoa. Sanoin, että hyvinvointi ei Suomessa kasvanut vähän aikaa. Se on valitettavasti realiteetti. Juuri näin ja sanoit myöskin, että leikkaukset pienituloisiin jotka tämä hallitus tekee, ilmeisesti on mielestäsi vääriä. Mutta joka tapauksessa, mitä presidentti voi tehdä? Presidentti voi ensinnäkin olla edesauttamassa yhteiskuntavakauden vaalimisessa. Eli näen, että presidentti on Suomessa arvojohtaja ja myöskin hän on henkilö, joka ei tarvitse käyttää huutomerkkiä. Hänen mielipiteensä kuullaan aina. Hän voi omilla puheenvuoroillaan olla vahvistamassa sisäistä luottamusta. Hän voi kutsua työmarkkinakiistan keskellä osapuolia keskusteluun, vedota sopimisen puolesta ja olla sitä kautta myöskin ikään kuin edistämässä sitä yhteiskuntarauhaa. Totta kai myöskin tasavallan presidentti voi olla aktiivinen viennin edistäjä. Itse olisin sitä ehdottomasti, koska omaan hyvin laajat kansainväliset verkostot ja näin, että Suomella ja suomalaisilla yrityksillä on paljon annettavaa innovaatioita globaalin etelän kasvaville markkinoille, jossa suuri osa maailman kansalaisista asuu. Ja sitten mä oon samaa mieltä Pekan ja Aleksin kanssa myöskin siitä, että totta kai tasavallan presidentillä on myöskin rooli houkutella investointeja Suomeen, mutta siihen vaikuttaa myöskin, Jallis nosti verotuksen, mutta siihen vaikuttaa verotuksen ohella myös paljon tämä ilmapiiri. Näyttääkö Suomi rasistiselta maalta vai näyttääkö tämä maalta, jossa aidosti ihmiset, erilaiset, erinäköiset ihmiset otetaan avosylin vastaan, toivotetaan tervetulleeksi. Eli tämän ilmapiirin luomiseen totta kai presidentti voi omalta osaltaan vaikuttaa ja tehdä sitten sitä ikään kuin brändin markkinointityötä kansainvälisesti. Kiitos. Jussi Halla-aho, mitä presidentti voi tehdä edistääkseen Suomen taloutta? No ehkä tässä käsillä olevassa tilanteessa korostaisin sitä, että eihän mikään hallitus ohjelmallaan pyri lisäämään työttömyyttä tai köyhyyttä tai kurjuutta. Ne olisivat erittäin absurdeja tavoitteita millekään hallitukselle, koska sillä tavalla ei varmasti voiteta seuraavia vaaleja. Mutta ongelma onkin se, että kun nämä ovat olleet epämukavia ratkaisuja, työmarkkinoiden uudistaminen, työn kannustimien lisääminen, verotuksen muuttaminen kannustavammaksi, niitä ei ole toteutettu. Täällä puhutaan nyt siitä, että ei pitäisi sopeuttaa näin paljon kerralla. Se voi olla totta, että summat ovat suuria, joilla nyt pyritään sopeuttamaan, mutta jos toisaalta julkisia menoja olisi kasvatettu maltillisemmin vuosien saatossa, niin me emme olisi tässä tilanteessa. Minun mielestäni presidentin tehtävä ei ole asettua osapuoleksi työmarkkinakiistoissa, eikä myöskään hallituksen ja opposition välisissä kiistoissa, koska silloin hän menettää sen arvojohtajan asemansa ja statuksensa. Mutta onko jotain, mitä presidentti juuri voi tulossa tehdä? Siihen. Tasavallan presidentin tehtävä minun mielestäni on muistuttaa ihmisiä, myös työmarkkinaosapuolia, työnantajia ja työntekijöitä siitä, että meillä on viime kädessä yhteinen intressi. On työnantajien intressi, että heillä on työntekijöitä, jotka ovat tyytyväisiä työoloihinsa, jotka saavat palkkaa, jolla tulee toimeen. Ja on työntekijöiden etu, että yrityksillä on kilpailukykyinen ympäristö ja ne voivat työllistää ihmisiä. Tämä on se viesti, jonka minun mielestäni presidentti voisi
puoluepolitiikan ja päivän politiikan yläpuolelta tuoda näihin kiistoihin. Tämä itse asiassa johdatteli meidät niin hyvin seuraavaan kysymyspatteristoon, että mennään eteenpäin. Nimittäin ensi viikolla tosiaan Suomessa lakkoillaan laajasti. Mainitakseni ihan muutamia: lentoliikenne, satamat ja useat suuret tehtaat pysähtyvät, kauppoja menee kiinni, päiväkoteja suljetaan. Tänään Posti ilmoitti myös osallistuvansa näihin toimenpiteisiin. AY-liike tosiaan, kuten tiedetään, vastustaa näillä toimilla hallituksen suunnittelemia työmarkkinauudistuksia. Nyt tässä Jussi Halla-aho avasi keskustelun siitä, että millä tavalla presidentti voisi ehkä jotenkin vaikuttaa tähän pattitilanteeseen, jota olemme eläneet viime kesästä lähtien. Mitä muuta voisi tehdä? Li Andersson. No, presidentti voi totta kai puhua meidän työmarkkinoiden neuvottelujärjestelmän puolesta ja tuoda esille sitä, että miksi se on kaikkien suomalaisten etu, myöskin suomalaisten työnantajien ja yritysten etu, että työmarkkinoilla ei ajauduta tämän kaltaiseen syvään kriisiin, kun me nyt olemme ajautumassa. Ja on pakko painottaa, että tämä on poliittisten valintojen seurausta. Mä oon kuullut monta kertaa eduskunnassakin, kun hallituksesta sanotaan, että Ruotsissa on niin vähän lakkopäiviä esimerkiksi. No, Ruotsissa tämä neuvottelujärjestelmä toimii. Suomen hallitus on tekemässä päinvastoin, on ajamassa läpi yksipuolisia heikennyksiä työntekijöiden asemaan. Tästä on muun muassa perussuomalaisten AY-järjestön edustaja tänään puhunut, todennut suoraan, että nämä hallituksen esitykset ovat työntekijävastaisia. Ja se jo kuvastaa, kuinka yksipuolista tämä politiikka on. Ja kaiken lisäksi se tehdään ohittamalla tämän neuvottelujärjestelmän, jonka idea on se, että kun osapuolet keskenään sopii, niin saadaan aikaiseksi kompromisseja, johon molemmat voi sitoutua, jotka kestää aikaa. Tämä hallituksen työmarkkinapolitiikka on siis pohjoismaisen työmarkkinapolitiikan vastakohta. Tämä on Itä-Eurooppaa enemmänkin kuin Pohjoismaita. Se, mitä nyt tehdään sekä sisällöltään että tyyliltään. Voidaan todeta Ruotsista, että kun Ruotsissa heidän järjestelmänsä muuttui 90-luvun lopulla, niin ei sekään nyt ihan kivuttomasti tapahtunut. Ei, mutta katsotaan, mitä aikaisemmin kuin meillä nyt Ruotsissa yritetään. Edelleen neuvottelujärjestelmä toimii, eli siellä osapuolet sopii tästä. Työntekijät ja työnantajat keskenään. Sen lisäksi Ruotsissa on paljon lainsäädännössä sellaista, mitä meiltä puuttuu Suomessa. Siellä esimerkiksi työntekijöiden edustus yritysten johdossa ja hallinnossa on huomattavan paljon paremmin turvattu kuin täällä, jo paljon pienemmistä yrityksistä. Ja tämäkin luo sitä kulttuuria, että ollaan tottuneita jakamaan tietoa, tekemään yhdessä, neuvottelemaan. Meiltä puuttuu tällä hetkellä kokonaan tällainen henki, tällainen suhtautuminen Suomessa. Kiitos. Ajatellaan, että niin kuin jyrätään vaan ja heikennetään yksipuolisesti. Kiitos. Tosiaan joka päivä tälläkin viikolla on ilmoitettu uusista työtaistelutoimista ja lakoista ensi viikolla. Olli Rehn, alkaako tämä nyt olla se tilanne, jossa tasavallan presidentin pitäisi jotain sanoa, tehdä, reagoida? Kyllä minun mielestäni pitäisi tehdä ja toimia. Tässä meillä on Aleksin kanssa muun muassa vähän eri käsitys siitä, että millä tavalla presidentin kannattaa toimia. Itse en presidenttinä voisi katsoa sivusta tumput suorana, kun työmarkkinat ajautuvat yhteentörmäykseen tilanteessa, jossa Suomen talous on muutonkin jo taantumassa ja niin kuin äsken keskusteltiin, julkinen talous todella suurissa vaikeuksissa. Mitä tekisit? Tässä on muutama päivä vielä aikaa siihen, kun ensimmäiset lakot alkavat. Se on juuri näin, eli vieläkään ei ole liian myöhäistä. Eli pyrkisin vetoamaan osapuoliin sekä keskusteluilla hallituksen kanssa että kummankin työmarkkinajärjestön tahon kanssa sekä Etelärannan työnantajien että Hakaniemen palkansaajaliikkeen kanssa ja vetoamaan heihin sen puolesta, että yritetään yhdessä vielä. Tässä nimittäin voi tulla todella kovia pahoja vaurioita pitkäksi aikaa suomalaiselle yhteiskunnalle ja se heikentää meidän kansallista eheyttämme tilanteessa, jossa maailmantilanne on erittäin vaikea ja vaarallinen ja meillä ei kerta kaikkiaan Suomena olisi siihen varaa. Tasavallan presidentti Sauli Niinistö avitti kilpailukykysopimuksen neuvotteluja vuonna 2015-16 ja hän toimi mielestäni siinä aivan oikein. Ei puuttunut yksityiskohtiin, mutta kylläkin kannusti osapuolia neuvottelemaan, sopimaan eikä riitelemään ja repimään. Alexander Stubb, onko niin, että sinä et lähtisi tälle? Joo, tässä on just tämä ongelma, että nythän me ollaan jo näissäkin piireissä puhuttu aika paljon yksityiskohdista ja silloin se muodostuu ongelmaksi. Tasavallan presidentin tehtävä on huomattavasti yleisempi. Kyllä, hän voi vedota osapuoliin siitä, että löydetään jonkinnäköinen ratkaisu, mutta jos hän menee yksityiskohtiin, hänestä tulee puoluepoliittinen nappula, työmarkkinaosapuoli. Me olemme tässä valitsemassa tasavallan presidenttiä, ei valtion sovittelijaa.
Ja tämä on hirveän tärkeä muistaa, mutta on yksi asia, jossa mun mielestä tasavallan presidentin tarvittaessa pitäisi tehdä interventio, ja se on siinä vaiheessa, jos meidän huoltovarmuus ja turvallisuus kärsii. Mutta myöskin olisin aika varovainen sen suhteen, että lähtisin tässä aika herkässäkin tilanteessa antamaan neuvoja istuvalle tasavallan presidentille siitä, mitä hänen pitäisi tehdä. Kuten olemme huomanneet, hän ei ole ottanut tähän toistaiseksi julkisesti kantaa, ja mun mielestä tämä on ollut ihan fiksu linja. Jos hän työskentelee tällä hetkellä taustalla, hyvä, ja voi hyvin olla, me ajaudutaan tilanteeseen, joka on juuri niin vaikea kuin mitä Olli sanoi, että siinä vaiheessa joutuu keskustelua käymään, mutta jälleen kerran ei luoda minun mielestä harhakuvaa siitä, että tasavallan presidentti on työmarkkinaosapuoli. Hän ei sitä ole. Se on totta. Me emme tiedä, mitä kulisseissa tapahtuu, mutta meillä on erinomainen tilaisuus nyt puhua siitä, mitä saattaisi tulevaisuudessa tapahtua siellä kulisseissa. Nyt se ei ole vielä mikään salaisuus sarjassa. Ja miltä se esimerkiksi Olli Rehnin ehdotus nyt kuulostaa? Sinä myös edustat nyt jollain tavalla täällä hallitusta. No, minä olen tänä päivänä tavannut esimerkiksi Akavan johtaja Maria Löfgrenin, ja minun mielestä tällaisessa tilanteessa on tosiaankin tärkeää nyt miettiä sitä, että miten mennään yhdessä eteenpäin. Ja minun mielestä osa ammattiyhdistysliikettä on tehnyt tästä hyvin periaatteellisen kysymyksen ja lähtenyt sellaisiin lakkotoimenpiteisiin, jotka on aivan kohtuuttomia ja voi sanoa, että ylimitoitettuja. Ja mä ajattelen niin, että kun tässä on kysymys nyt nimenomaisesti näistä työelämän pelisääntöjen uudistamisesta, ei tässä olla koskemassa esimerkiksi ihmisten palkkoihin tai alentamassa niitä, niin kuin esimerkiksi kiky-sopimuksen aikana oltiin tekemässä. Ja siinä mielessä itse olen saanut sitä viestiä kyllä kentällä, kun olen kiertänyt, että ihmiset ymmärtävät, että meidän on saatava meidän työmarkkinajärjestelmä uudistettua sillä tavoin, kun se on meidän kilpailijamaissa. Kysymys oli, onko tasavallan presidentillä joku rooli tässä pattitilanteessa? Kyllä, tasavallan presidentti voi nimenomaisesti olla kannustamassa siihen, että löydetään ratkaisuja. Millä tavalla? Ei hän voi mennä hän tavalla? voi kutsua esimerkiksi niin kuin tasavallan presidentti Sauli Niinistökin on omalla kaudellaan tehnyt, että hän on kutsunut osapuolia saman pöydän ääreen. Ja minun mielestä se on tärkeää, että myös jos osapuolet ovat hallitus ja AY-liike. Tässä tilanteessa mä näen tärkeänä, että meillä on erilaiset toimijat, vaikka kaikki kolme toisin sinne pöydän ääreen ja katsoisin, että millä tavalla pystytään yhdessä suomalaista yhteiskuntaa viemään eteenpäin. Meillä on, jos katsotaan vuosikymmeniä taaksepäin, niin meillä on todellakin ollut nimenomaisesti hyvä malli, jossa on ollut mukana hallitukset, työnantajat, työntekijät ja yritetty löytää se malli, millä päästään eteenpäin. Ja tässä tilanteessa niin kyllä mä nyt toivon, että ammattiyhdistysliikekin menee vähän itsensä ja miettii, että onko koko Suomen pysäyttäminen, meidän paperitehtaiden ja monien isojen laitosten alasajaminen, onko se nyt ihan oikea suhteinen toimenpide tässä tilanteessa, kun maa on muutenkin, kun tiedämme, niin on haasteellisessa tilanteessa. Lyhennetään puheenvuoroja. Mika Aaltola. Joo, siis valtion vakaus, sisäinen eheys, ne on hyvin tärkeää myös ulkoisen vahvuuden näkökulmasta. Ja suhteessa siihen presidentti arvioi tätä tilannetta, että milloin hänen kannattaa käyttää niin kuin sitä arvovaltaansa ja myös varjella sitä arvovaltaa, ettei se mene niin kuin sekoittamaan liikaa asioita, koska silloin presidentti sitten tulee pienempi kuin se on aikaisemmin historiallisesti ollut. Onko nyt se hetki? Ja lyhyt historiallinen perspektiivi on hyvä myös tuoda tähän näin, että kun ajatellaan niitä isoja suuntia sille valtiolaivalla, mietitään sitä idän kauppaa, kuinka moni tästäkin porukasta oli siinä mukana. Eräs joutui melkein sanktiolistatuksi Venäjän välikäteenä. Siellä oli kaksi ihmistä, että nytkin on väitellyt siitä, että miten se Fennovoima-sotku. Mika Aaltola, pysytään siinä asiassa, mitä presidentti voi tehdä tässä tilanteessa. Se kertoo siitä, että se iso suunta pitää saada, iso suunta pitää saada niin kuin luotua, että mikä on se kestävä suunta Suomelle. Ja tässä puhuin siitä innovaatioista, jotka ehkä tulee sieltä puolustuksen kautta, huoltovarmuuden lisäämisestä. Ja sitten jos noihin läikkyy yli ne yhteiskunnalliset kiistat, tukkanuottisilla ollaan, niin ehkä siinä tapauksessa voidaan sitten niin kuin käyttää myös presidentin roolia. Nyt? Ei se vielä ole. Harri Harki. No, mä oon ollut yrittäjänä 40 vuotta ja nuo Aaltolan jutut kuulostaa kyllä ihan ihmeelliseltä. Ei sillä mitään Suomen taloutta korjata noilla jutulla. Ja yrittäjänä mä vähän ihmettelen tätä keskustelua aina, koska meillä on niin kankeat työmarkkinat ja mä tiedän yrittäjänä, että kaikkia näitä asioita, mitä me ollaan nyt tekemässä, me tarvitaan niin, että me saadaan joustavampaa paikallista sopimista niin, että me saadaan helpommin irtisanottua se työntekijä, ettei tarvitse ottaa sitä samaa takaisin, jonka on kerran antanut potkut. Kaikki tämmöiset asiat, niitä tarvitaan, jos me halutaan talouskasvua. Miten vaikuttaisit presidenttinä tilanteessa, jossa on muutama päivä lakkojen alkuun? Totta kai mä
keskustelisin näistä asioista. Ja kyllähän ne voidaan kutsua koolle ja kysyä niiltä, että onko jotain asioita, mutta kyllä mä toivoisin, että täällä olisi enemmän ihmiset ymmärtäisi tämän. Niin kuin Aleksikin saa satoja tonneja yrittäjältä, niin kyllä se pitäisi vähän yrittäjiä kannustaa tässä kanssa. Jutta Urpilainen. Mun täytyy sanoa, että mä koen syvää surua siitä, että vuonna 2024 Suomessa ainoa keino ammattiyhdistysliikkeellä tai palkansaajaliikkeellä, he kokevat ainakin näin, että ainoa keino saada heidän äänensä kuuluviin on työtaistelu. Maassa, jota on rakennettu sopien. Ja maassa, jossa ammattiyhdistysliike on kyennyt tekemään uudistuksia. Itse kun olin puheenjohtajana, tehtiin 3 kokonaisratkaisua. Tehtiin kilpailukykysopimus, on tehty eläkeuudistuksia. Eli on aidosti kyetty tekemään niitä vaikeitakin päätöksiä. Me ollaan tilanteessa, jossa ei haluta neuvotella ammattiyhdistysliikkeen kanssa. Ja se on mielestäni surullista, koska tätä maata ei rakenneta selkävoitoilla. Neuvottelumahdollisuuksiahan on ollut vaikka kuinka monia. Ei ole ollut neuvottelumahdollisuuksia. Sehän tässä se ongelma juuri on. Ja tätä maata ei rakenneta selkävoitoilla, vaan tätä maata rakennetaan sopien. Ja presidenttinä mitä tekisin? Välittömästi kutsuisin hallituksen, työnantajat ja myöskin palkansaajaliikkeen keskusteluun Mäntyniemeen tai presidentin linnaan ja vetoaisin heihin, että ei tehdä sellaista törmäyskurssia, ei rikota jotain sellaista suomalaisessa yhteiskunnassa, että me emme tiedä, miten se tullaan korjaamaan. Koska mun suurin huoli tällä hetkellä on se, että kukaan, ei hallitus, ei työnantajat, ei palkansaajat tiedä, miten tästä tullaan ulos. Ja ne seuraukset Suomen taloudelle ja myöskin niin kuin tämän yhteiskunnan eheydelle voi olla todella dramaattiset. Eli sen takia pitäisin puheen, antaisin haastatteluja ja vetoaisin kyllä myöskin osapuolille. Sen verran haluan kyllä vielä palata muutama askeleen taaksepäin, että käsittääkseni kyllä muun muassa työministeri Arto Satonen pitkin syksyä neuvotellut useaan otteeseen AY-liikkeen kanssa, mutta ne neuvottelumuodot eivät vain ole kelvanneet. Siellä on neuvoteltu vain yhdestä osiosta, mutta ei kokonaisuudesta. Juuri näin, on neuvoteltu eri osioista, mutta ei kokonaisuudesta. On yhdestä osiosta, ei kokonaisuudesta. No niin, lyhyitä kommentteja. Li Andersson, ihan lyhyesti tähän. Ongelma on ollut se, että hallitus on ollut valmis neuvottelemaan vaan tästä vientimallista, ei kokonaisuudesta. Ja kokonaisuus on oleellinen siksi, että jos tämä hallitusohjelma kokonaisuudessaan toteutetaan, niin työntekijän asema on arvioitu, että se työntekijän asema monessa suhteessa tulee Suomessa olemaan Pohjoismaiden heikoin, ja siksi tämä kokonaisuus on oleellinen. Minulla on pakko sanoa, mä olen nyt kuullut 2 asiavirhettä Sari Essayahlta tänä iltana. Tämä, että tämä ei liittyisi palkkoihin, ei pidä paikkaansa. Syy, minkä takia päiväkodit esimerkiksi ovat lakossa, on se, että tämä hallituksen ajama vientimalli olisi käytännössä palkankorotuskatto näille julkisille naisvaltaisille aloille. Se siis tekisi mahdottomaksi sen kaltaisia palkkasopimuksia, mitä viime kaudella saivat sote-alalle ja julkiselle alalle. Toinen asiavirhe oli se, että toimeentulotuesta ei leikata. Kyllä leikataan, säästösumma on noin 20-25 miljoonaa, eli saman verran, mitä te olette alentamassa kaljaveroa. Ja nyt Sari Essayah vastaa tähän lyhyesti. No ensinnäkin aika erikoinen ajatus on se... Oppositio tuntee hallituksen ohjelmaa. Sari Essayah vastaa nyt lyhyesti. Aika erikoinen on se ajatus, että sinä ajattelet niin kuin tulevaisuuden palkkoja, niin lähdet niitä niin kuin diskonttaamaan. Minusta hyvin merkillinen ajatus siitä, että ajattelet se, että tämä neuvoteltava tilanne niin vaikuttaisi jollakin tavalla tämänhetkisiin palkkoihin. Minun mielestä tämä on tosi erikoinen ajatus siitä. Mehän olemme tällä hetkellä uudistamassa nimenomaan työelämän pelisääntöjä ja lähtemässä siihen, että meillä suomalaiset työntekijät olisivat tulevaisuudessakin entistä paremmin palkattuja, olisi enemmän työpaikkoja, yritykset menestyisivät. Sen takiahan näitä uudistuksia tehdään, jotta meidän kilpailukyky olisi meidän verrokkimaiden tasolla. Ja nämä kysymykset ja teidän vastauksenne tuovat juurikin esille sitä arvopohjaa, minkälaista presidenttiä ollaan valitsemassa. Lyhyitä vastauksia, Pekka Haavisto. Kysyttiin, mitä presidenttinä tekisin tällaisessa tilanteessa. 3 asiaa. Ensin käytettäisiin hiljaista diplomatiaa, eli näitä kahdenkeskisiä tapaamisia järjestöjen ja hallituksen kanssa selvitettäisiin, onko tässä ulospääsytietä. Toinen julkinen vetoomus presidentiltä siitä, että sopimusyhteiskunta toimisi tällaisissakin tilanteissa, ei ajauduttaisi törmäyskurssille. Ja hallitukselle 3. antaisi sen neuvon, että vaikka on enemmistö, vaikka voi käyttää enemmistöä eduskunnassa, se ei ole aina viisasta. Ei ole viisasta ottaa selkävoittoja, vaan viisaampaa on neuvotella. Kiitos. Ja nyt menemme eteenpäin. Puhumme hetken aikaa ajankohtaisista turvallisuuspoliittisista asioista. Niin, Kaakkois-Suomen rajavartiolaitos otti tänään kiinni 18 henkilöä epäiltynä valtion
rajarikoksesta. Kyseessä on siis toistaiseksi suurin maastorajan kautta laittomasti maahan tullut ryhmä. Se koostui miehistä, naisista ja lapsista. Emme tiedä minkä ikäisistä lapsista, mutta epäily on, että he olivat tai ovat Lähi-idästä ja he hakivat Suomesta turvapaikkaa. Ja nyt otetaan käsiäänestys. Pitäisikö Suomen käyttää niin kutsuttua pushback-menettelyä heti, kun se on laillisesti mahdollista? Eli työntää laittomat rajanylittäjät takaisin Venäjälle. Kuka on sitä mieltä, että pushbackia pitää jatkossa käyttää? Siis jos se on laillisesti mahdollista. Sitten kun se on laillisesti meillä mahdollista. Miksi, Alexander Stubb? Joo, koska me olemme nyt tilanteessa, jossa Venäjä, erityisesti Vladimir Putin, käyttää ihmistä aseena. Se on siirtolaisase, se on häikäilemätön, kyyninen toimi. Ja silloin meidän pitää mennä Suomen turvallisuus edellä. Pushbackihän on muun muassa laillista Norjassa. Meillä on se ongelma tällä hetkellä, että Euroopan unionissa se ei vielä ole laillista, mutta Venäjän kanssa pitää valitettavasti pistää kovaa vastaan. Ja tässä yksittäisessä tilanteessa tietysti juuri nyt käydään jännitettä tai kamppailua kansainvälisen oikeuden ja kansallisen turvallisuuden kanssa. Ja tässä pitää mennä kansallinen turvallisuus edellä. Minun mielestä hallitus on toiminut aika hyvin. Ja jos saa lisätä, ihan mukavaa, että päästään tasavallan presidenttiä koskeviin aiheisiin näin tunnin jälkeen tässä viimeisessä tentissä. Kaikki nämä koskevat jollain tavalla myös, koska arvojohtajuus, sitä ei voi liikaa korostaa. Mutta vielä tarkentaisin sen, että jos laki nyt olisi voimassa, se olisi laillisesti mahdollista. Ja siellä rajaseudulla olisi -20 astetta ja sieltä tulee myös naisia ja lapsia. Niin Suomiko työntäisi heidät takaisin? Suomen rajaviranomaiset toimivat kansallisen ja kansainvälisen oikeuden mukaan ihan samalla tavalla kuin on muun muassa kirjoitettu siihen sisäministeriön perusmuistioon, jossa tehtiin päätös siitä, että rajat suljetaan. Jussi Halla-aho, lähteekö tai pitäisikö hallituksen lähteä nyt tätä lakia muuttamaan kovaa tahtia? Viimeisten vuosien aikana Venäjä, Valko-Venäjä, ehkä joitakin vuosia sitten jopa Turkki ovat aivan systemaattisesti käyttäneet siirtolaisia painostuksen välineenä. Ja tällaisessa tilanteessa tietysti pitää pystyä reagoimaan, mutta tämä ei ole koko totuus. Asialla on myös se kääntöpuoli, että tänne pyrkii Venäjän kautta tai Turkin kautta tai Valko-Venäjän kautta siis Eurooppaan ja Venäjän kautta Suomeen ihmisiä Lähi-idästä ja Afrikasta sen vuoksi, että informaation nopean kulkeutumisen vuoksi nämä ihmiset tietävät jo lähtömaissaan, että meidän turvapaikkajärjestelmämme ei toimi ja meidän palautusjärjestelmämme ei toimi. Jos he onnistuvat tulemaan rajalle sanomaan turvapaikka, heidät otetaan prosessiin ja sen jälkeen on äärimmäisen epätodennäköistä, että heitä poistettaisiin maasta, vaikka he saisivat kielteisen päätöksen turvapaikkahakemuksensa. Eli paljon laajempaa remonttia tarvitaan sekä eurooppalaisessa että kansallisessa turvapaikkalainsäädännössä. Kiirehtisitkö nyt lakia muuttamaan niin, että tämä takaisin työntäminen, pushback olisi mahdollista minun mielestäni tämä voisi olla yksi painopistealue ja olisikin itselläni painopistealue tulevien 6 vuoden aikana nimenomaan kansainvälisillä foorumeilla, kuten YK:ssa ja myös EU-tasolla. Meillä on kansainvälinen sopimusjärjestelmä, joka asettaa tietyt puitteet sille, minkälaisia kansallisia lainsäädäntöjä voidaan kirjoittaa koskien turvapaikanhakua ja maahanmuuttoa, mutta nämä sopimukset on kirjoitettu aivan eri maailmassa. Niitä ei aikanaan tarkoitettu mahdollistamaan satojen tuhansien tai miljoonien ihmisten siirtolaisuutta mantereelta toiselle, eikä niitä kirjoitettu, jotta joku vihamielinen valtio voisi käyttää näitä ihmisiä aseena. Nämä ovat realiteetteja tänä päivänä, näin näitä järjestelmiä hyväksikäytetään tänä päivänä ja se edellyttää koko sopimusjärjestelmän, jos ei uudelleen kirjoittamista, niin ainakin uudelleen tulkitsemista. Mika Aaltola, pitäisikö Suomen lähteä ajamaan laajemmin tämän Jussi Halla-ahon viittaaman sopimusjärjestelmän muuttamisesta maailmanlaajuisesti, jotta tämä pushback olisi myös meillä mahdollinen? No, tämä kuvastaa sitä, mistä aikaisemmin puhuin, miten meidän itäraja on nyt ihan erilainen kuin se oli hetki sitten, jolloin kovasti nämä ihmiset korostivat poikkirajallisuutta ja yhteyksiä. Siellä raja-aitaa pitäisi rakentaa nopeammin koko rajalta, ottaa vähän Puolasta mallia, Baltiasta mallia. Siellä on niitä hyviä käytäntöjä, että saadaan myös humanitaarinen hätä pois tuosta tilanteesta. Koska jos tuo pohjoinen reitti Hyysen Venäjän läpitse avautuu ja tästä tulee reitti Eurooppaan, niin tuolle reitille jää ihmisiä kuolemaan joka tapauksessa. Venäjän turvallisuusviranomainen FSB valvoo tuota rajaa, eikä siellä tapahdu mitään ilman Venäjän tahtoa.
että asiat tapahtuu. Eli pitäisikö Suomen ajaa tämän pushbackin Suomen ei kannata mahdollistamista? alistua Venäjän tahtoon, koska sitähän Venäjä tässä nyt yrittää saada. Eli haluaa näyttää, että me olemme Venäjän armoilla näissä asioissa. Silloin se kansallinen turvallisuus tulee ensin. Ja myös se humanitaarinen puoli, kummatkin puhuu sen puolesta, että on hyvä pysäyttää ja tulpata tämä alkuus. Olli Rehn, mitä sanot tähän? Pitääkö Suomen lähteä ajamaan sitä, että myös kansainvälisillä areenoilla muutetaan periaatteita, lainsäädäntöä jopa, jotta se on Suomessa mahdollista myös tämä pushback? Kyllä, ehdottomasti. Olen ollut tätä mieltä jo pitkään ja tehnyt tästä esityksenkin. Olen Jussin kanssa aika pitkälle samaa mieltä tästä asiasta. Ja tämä tilanne on kerta kaikkiaan sillä tavalla mahdoton, että tämä nykyinen kansainvälinen sopimusjärjestelmä ei tunnusta tällaista välineellistettyä maahanmuuttoa ja sen takia, tai turvapaikanhakijoiden virtaa, ja sen takia meidän tulee aktiivisesti toimia yhdessä muiden EU-maiden kanssa tämän lainsäädännön muuttamiseksi. Lisäksi Venäjä pitää tulkita turvalliseksi maaksi, koska useimmilla näistä maahantulijoista, Suomeen tulijoista on opiskelu- tai oleskeluviisumi tai työviisumi Venäjällä. Ja tämän lisäksi pidän tärkeänä, että myöskin rajamenettelylakia nyt kiireellisesti uudistetaan. Olen ihmetellyt sitä, että miksi kriisin vallitessa ei ole tehty töitä hallituksessa ja hallinnossa joululoman aikana ja asia on viivästynyt. Tämä olisi pitänyt säätää kuntoon jo syksyn mittaan eikä antaa sen valua tänne kohti kevättä. Eli nyt kiireellä töihin hallitus ja eduskunta. Eduskuntakin voidaan kutsua koolle ennen helmikuuta. Pekka Haavisto, minkälaisiin toimiin ryhtyisit tasavallan presidenttinä tämän pushbackin suhteen? No, minusta on tärkeää ensin nähdä, että nämä ihmiset, joita Suomen rajalle työnnetään, ovat Venäjän hybridivaikuttamisen uhreja. Venäjä käyttää näitä ihmisiä hyväkseen ja oli aivan selvä rajankin tietojen mukaan, että pääsy tänne Suomen ja Venäjän rajalle, sitä ovat mahdollistaneet Venäjän viranomaiset. Eli näitä ihmisiä on tuotu lähelle tai jotkut jobbarit, joita viranomaiset siellä tukevat. Venäjälle ensinnäkin pitää olla hyvin selvä viesti meiltä, että tämä ei voi jatkua. Näin ei voi jatkua ja meidän rajamme ei palaa normaaliksi ennen kuin tämä loppuu. Sitten näiden kansainvälisten sopimusten osalta olen samaa mieltä, että Geneven pakolaissopimuksen, kun sitä aikanaan tehtiin, niin siitä puuttui tämä näkemys hybridivaikuttamisesta. Ja olisi luontevaa ehkä, että Euroopan unioni kokonaisuudessaan ottaisi tällaisen aloitteen viedäkseen. Sitten täytyy muistaa, että suuri osa turvapaikanhakijoista on kuitenkin oikealla asialla. Ajatellaan Afganistanin naisia tai Iranin tyttöjä tai muita, joita meidän pitää auttaa. Tämän asenneilmapiirin Suomessa ei pidä kovettua sen vuoksi, että Venäjä pelaa väärin tässä meidän rajalla. Li Andersson, miten sinä tasavallan presidenttinä vaikuttaisit tähän näihin kansainvälisiin sopimuksiin niin, että ne vastaisivat tämän päivän turvallisuuspolitiikkaa ja myös meidän Suomen haasteita itärajalla? Mä lähden siitä, että on totta kai niin, että Suomi voi ja Suomen pitää tehdä toimenpiteitä oman kansallisen turvallisuuden suojaamiseksi ja turvaamiseksi, mutta ei pidä ajatella niin, että ihmisoikeusvelvoitteet ja tämä on niin kuin vaihtoehtoja, minkä välillä me voidaan valita, vaan meidän pitää pyrkiä, ja KV-oikeuskin lähtee siitä, että pitää yhteensovittaa. Et samanaikaisesti kun tehdään toimenpiteitä esimerkiksi rajalla kansallisen turvallisuuden eteen, niin pitää myöskin huomioida ne kansainvälisoikeudelliset velvoitteet, mitä meillä on ihmisoikeuksien osalta. Mitä tulee, en lähtisi itse. Mä pidän aika outona tätä tilannetta, että ikään kuin ajatellaan, että Suomi, jota tunnetaan länsimaisena demokratiana, oikeusvaltiona, että me nyt ottaisi asiaksemme lähteä muuttamaan kansainvälisiä ihmisoikeussopimuksia. Euroopan ihmisoikeussopimus, joka myös säätelee pushbackeja, jonka jäsen kyllä Norja myöskin on, se elää ajassa sitä kautta, että on tuomioistuin, joka tulkitsee sitä sopimusta. Ja siinä on myöskin ollut tapauksia, joissa on käsitelty tiettyjä tilanteita, joissa on hyväksytty pushback-menettelyä, mutta ehto on ollut se, että on ollut auki oleva rajaylityspiste lähellä, jotta tämä vähimmäisvaatimus siitä, että turvaa tarvitsevat ihmiset, että heillä on tosiasiallinen mahdollisuus hakea turvapaikkaa. Siksi olen itse ollut sitä mieltä, että olisi hyvä pitää yksi rajanylityspiste auki siellä itärajalla. En pidä kenenkään intressien mukaisena, että meillä on lapsia nyt tällä hetkellä, jotka tarpoo tämän maastorajan yli, johtuen siitä, että meillä ei ole nämä viralliset pisteet auki, jonka kautta me voitaisiin ohjata sitä siirtolaisuutta niin, että se on hallittua. Että kenenkään henki ei ole vaarassa, me tiedetään, ketä tänne tullaan, ja me voidaan käsitellä ne turvapaikkahakemukset asianmukaisesti. Harri Harkimo. Niin, tässä voi tulla tosi iso ongelma. Siis nythän me puhutaan vähän yli 20, jotka on tullut yli tässä. Mutta mitä tapahtuu, kun tulee kevät?
ja tulee 10 000 sieltä yli, niin onko sitten samat jutut vielä voimassa? Ja tässä vaikuttaa siltä vähän, että silloin kun Olli oli hallituksessa, niin silloin tuli 30 000 yli sieltä ja silloin piti uudistaa lakeja. Me ollaan koko ajan vähän liian myöhässä. Hallituspuolueen kansanedustaja silloin. Me ollaan koko ajan vähän Siinä oli sisäministeri. kaksi vuotta vaan. Sitten mä kypsyin. No niin, mutta siis me koko ajan ollaan liian myöhässä tässä lakimuutoksessa. Ja jos keväällä alkaa tulee ihmisiä yli, eihän nämä ole semmoisia, jotka tulee ihan sattumalta lapset ja tonne. Ne on ohjattu sinne, ne tulee lumihankien läpi, ne on pantu sinne ja sanoo, että te menette tonne ja teillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, niin kuin aikaisemminkin oli. Mutta meidän pitää oikeasti alkaa miettiä, että miten me pystytään turvaamaan tämä raja, jos sieltä tulee paljon ihmisiä. Jossain Turkissa tuli 4 miljoonaa ihmistä. No ei semmoista määrää tule, mutta 10 000 voi helposti tulla. Toistaiseksi tullut hieman yli 1300 sitten viime syksyn. Jutta Urpilainen, lähtisitkö sinä muuttamaan kansainvälistä tai ajamaan kansainvälisen oikeusjärjestelmän muutosta? Ensiksi mä haluan sanoa, että mä Ollin kanssa samaa mieltä siitä, että minusta on ihmeellistä, että hallitus ei ole vielä tuonut tähän rajamenettelyyn liittyvää lakiesitystä eduskuntaa. Että toivottavasti se tulee mahdollisimman pian. Mitä tulee tähän kansainvälisen sopimuksiin, itse asiassa toimin vastikään EUn pääneuvottelijana 79 maailman maan kanssa, jossa kyse oli Samoan sopimuksesta, jossa oli myös maahanmuutto mukana. Ja se antoi ehkä mulle vähän niin kuin perspektiiviä ja näkökulmaa myös siitä, miten vaikea ja herkkä poliittinen kysymys maahanmuutto on, kun puhutaan globaalin etelän, erityisesti Afrikan maiden kanssa. Ja näin ollen presidenttinä, jos kansallisesti näin arvioimme, että lähdemme ikään kuin esittämään Geneven pakolaissopimuksen uudistamista, totta kai olisin sen valmis tekemään, mutta samaan aikaan ei kannata elää semmoisessa illuusiossa, että se olisi kovin helppoa. Eli kyllä sieltä tulee sitten hyvin nopeasti vastaan, erityisesti globaalin etelän Afrikan mailta, että no niin, miten sitten samaan aikaan lisäämme esimerkiksi laillista maahanmuuttoa Afrikasta Eurooppaan ja lisäämme työmahdollisuuksia ja opiskelumahdollisuuksia afrikkalaisille. Eli se ei tule olemaan helppo prosessi, mutta jos se kansallisesti on tärkeä, niin totta kai sitä presidenttinä pyrkisi edistämään. Itäraja on nyt siis kiinni, enemmän tai vähemmän ollut marraskuusta saakka, tosiaan Venäjän hybridioperaation vuoksi, ja hallitus aikaa jatkaa tätä sulkua 11. helmikuuta asti. Mitä sen jälkeen pitäisi tehdä? Jussi Halla-aho. No, raja on syytä pitää kiinni siksi, että Venäjästä on tullut vihamielisesti käyttäytyvä toimija, mutta ei rajan kiinni pitäminen. Mehän joudumme turvautumaan raja-asemien sulkemiseen siksi, että me emme pysty oman lainsäädäntömme tai oman lainsäädäntötulkintamme vuoksi reagoimaan tilanteeseen, jossa Venäjä työntää kolmansien maiden kansalaisia rajan yli hakemaan turvapaikkaa. Ja tähän pushback-menettelyyn ei pitäisi suhtautua kuin johonkin ongelmat ratkaisevaan taikasanaan. Oleellista tässä on keinolla millä hyvänsä katkaista tai lopettaa tämä vallitseva tilanne, jossa turvapaikan hakeminen on vapaa lippu sekä Suomeen että EU-alueelle. Tämä on se, joka luo houkuttimen sille, että ihmiset lähtevät Lähi-idästä tai Afrikan sarvesta Venäjän houkuttelemina tuonne korpeen. Jos me saamme tämän asian järjestykseen rajalla ja tehtyä poliittisen päätöksen siitä, että me lopetamme turvapaikkahakemusten vastaanottamisen ja käännytämme ihmiset rajalta, niin viesti kulkee reaaliajassa lähtömaihin ja sen jälkeen siellä korvessa ei enää ole niitä lapsia ja naisia. Tasavallan presidenttinä julkisesti tai kulisseissa, niin kehottaisitko hallitusta nyt tässä tilanteessa nopeammin säätämään niitä lakeja, jotka mahdollistaisivat tämän rajamenettelyn? Minulla ei ole yksityiskohtaista tietoa ja vaikka olisikin, en voisi sitä sanoa siitä, mitä hallitus juuri tällä hetkellä tekee, joten kysymykseen on mahdotonta vastata, mutta antaisin tasavallan presidenttinä lämpimän tukeni ja kannustukseni kaikille sellaisille lakiuudistushankkeille tai hallituksen tulkinnoille, jotka mahdollistavat reagoimisen tähän tilanteeseen. Sari Essayah, mitä pitää tehdä 11. helmikuuta jälkeen? No, tällä hetkellä ei ole mikään salaisuus, niin tällä hetkellä julkisuudessakin on ollut, että hallitus nimenomaisesti valmistelee niitä toimenpiteitä, joilla sitten pystymme tähän tilanteeseen edelleenkin vastaamaan. Ja tällä hetkellä viesti on aivan selvä. Me olemme Venäjän hybridihyökkäyksen kohtaina ja raja pysyy kiinni. Mutta on huomioitava, että me tarvitsemme näitä kansallisia toimenpiteitä, me tarvitsemme EU-tason toimenpiteitä ja sitten viime kädessä Geneven sopimuksen uusimista, joka on tietenkin aika
pitkä reitti ja siksi tarvitsemme näitä muita toimenpiteitä sitä ennen. Nyt on huomattava, että meidän itäraja, niin se on myöskin Schengen-raja, se on EU-raja. Ja siinä mielessä, jos ajatellaan nyt vaikkapa mitä komission puheenjohtaja Ursula von der Leyen on todennut tästä, hän on antanut täyden tukensa näille Suomen toimenpiteille. Meitä ei ole arvosteltu, koska EU:ssa ymmärretään se, että tällä hetkellä me olemme hybridihyökkäyksen kohteena. Ja siinä mielessä myöskin EU:ssa on tämä maahanmuuttopakti, joka pitäisi tietenkin saada nopeasti myöskin implementoitua kansalliseen lainsäädäntöön. Me tarvitsemme tätä rajamenettelylakia, sen kautta pystymme nopeasti jo katsomaan sillä rajalla ne henkilöt, jotka eivät todellakaan sitä turvapaikkaa sitten niissä normaaleissakaan tilanteissa tule saamaan. Ja sitten viimeisenä tätä Geneven sopimusta lähdettävä esimerkiksi ensimmäiseksi sopimaan siitä, että kaikki maat, jotka ovat sen ratifioineet, niin myöskin sitoutuvat ottamaan vastaan ne ihmiset, jotka eivät ole saaneet turvapaikkaa. Tällä hetkellähän voi olla maa, jonka kansalaiset hakevat turvapaikkaa, mutta kuitenkaan tämä maa ei ota vastaan kansalaisia, jos heitä ollaan sinne palauttamassa. Ja juuri sitten vielä viime kädessä ymmärrettävä, että kun tänä päivänä käytetään turvapaikan hakemista hybridivaikuttamisessa ja käytetään välineellistettyä turvapaikan hakemista, niin meidän pitää oikeasti miettiä, että millä tavalla tämä Geneven sopimus on saatava huomioimaan tämän tyyppiset turvallisuusuhat. Kiitos. Viime viikkoina on puhuttu myös siitä, että turvapaikanhakijoita sijoitettaisiin säilöönottokeskuksiin. Tällä hetkellä lakimme ei sitä salli, mutta pitäisikö? Li Andersson. No, turvapaikan hakeminen itsessään ei ole rikollista. Ja siitä ei myöskään pidä rangaista tavalla, joka käytännössä tarkoittaisi vapauden riistoa. Meillä on erikseen lainsäädäntö, joka koskee säilöönottoa, joka sitten koskee tilanteita, joissa henkilö voi olla vaarallinen esimerkiksi muille. Ja silloin pätee eri säännöt. Mutta turvapaikan hakeminen itsessään ei ole rikos, eikä minun mielestäni ihmisten vapautta pitää siksi riistää. Mä haluan vielä kommentoida, se mikä tekee tästä välineellistetystä siirtolaisuudesta haasteellista on se, että ne ihmiset itsessään voivat kyllä olla turvapaikan tarpeessa. Meillä on oikeuskäytäntö Puolan ja Valko-Venäjän rajalta, jossa on myöskin ollut kyse välineellistetystä siirtolaisuudesta, jossa Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on antanut langettavia päätöksiä Puolalle siitä, että ei ole tutkittu turvapaikkahakemuksia riittävästi. Liettuassa oli poikkeusololainsäädäntö, joka liittyy välineellistettyyn siirtolaisuuteen, jolla yritettiin säätää, että vain tietyillä pisteillä jätettyjä turvapaikkahakemuksia käsitellään. Euroopan unionin tuomioistuin totesi, että tämä ei ole EU-oikeuden mukainen. Ja minun mielestäni tämä alleviivaa sen, että tässä pitää huomioida myöskin ne ihmisoikeusvelvoitteet, mikä meillä on. Ei meillä voi olla sellaista tilannetta Suomen rajoilla, että me emme lainkaan ota vastaan turvapaikkahakemuksia, jos sinne sitten ilmestyy esimerkiksi afganistanilainen nainen, jota kukaan ei ole vienyt sinne, niin hänellähän ei ole mitään tapaa tuoda esille sitä hätää tai turvapaikan tarvetta suomalaisille viranomaisille. Kiitos. Siinä tilanteessa. Kiitos. Pekka Haavisto. Tämän tilanteen paradoksi on se, että kun joulukuussa Suomessa asuvat venäläiset tai kaksoiskansalaiset kysyvät minultakin, että miten pääsee mummon luo Pietariin. Ja sanon, että menkää Norjan kautta tai menkää Narvan kautta Virosta tai lentäkää Istanbuliin ja lentäkää sieltä Moskovaan ja Pietariin. Eli tämähän on aivan poliittinen manööveri Venäjältä nimenomaan Suomea vastaan. Ja tällaisena tätä pitää nyt tarkastella tässä, että ei pidä liian paljon yleistää, että tulee suuria massoja rajalle ja näin poispäin. Venäjä järjestää tätä ja meidän on oltava erittäin kovia suhteessa Venäjään tässä asiassa. Tästä rajamenettelystä, josta tästä puhuttiin, sinänsä minusta se on hyvä, että sellainen lakiin tulee. Viime kaudella sitä jo yritettiinkin. Hyvä, että sellaiset menettelyt tulee, mutta se ei ole ehkä se ainoa autuaksi tekevä keino tässä. Minusta se, että pystymme vaikuttamaan Venäjään poliittisesti, että lopettavat tämä jossain vaiheessa, silloin voi raja palata normaaliksi, mutta ei ennen sitä. Alexander Stubb. Tässä nyt näkee, että me ollaan tässä laajemman kansainvälisen ongelman äärellä. Itse asiassa haluaisin vähän opponoida mitä Jallis tuossa sanoi. Siis silloin 2015 kesällä, silloinhan oli kyse tällaista laajemmasta maahanmuuttoliikkeestä ja me saatiin se jollain tavalla hallintaan Suomessa. Sen jälkeen oli se Raja-Joosepin, joka oli se hybridi-isku, joka tuli talvella 2015-2016. Nyt meidän pitää katsoa tämä laajemmassa kontekstissa ja se liittyy väestörakenteen muutokseen, josta Jutta on paljon puhunut. Eli jos me katsotaan maailman PIN-koodia tällä hetkellä, se on 1114, eli miljardi Amerikoissa, miljardi Euroopassa, miljardi Afrikassa ja 4 miljardia ihmistä tuolla Aasiassa. Vuosisadan lopussa se PIN-koodi tulee olemaan 1145 ja se 4
on 4 miljardia afrikkalaista. Ja jos esimerkiksi ei saada ilmastonmuutosta kuriin, jos me ei saada elinolosuhteita Afrikassa kuriin, niin silloin me joudutaan tilanteeseen, jossa tämä keskustelu, mikä meillä tällä hetkellä on 18 maaston ylityksestä, on pelkkää teoriaa. Eli tässä on nyt kysymys laajemmasta ongelmasta ja sen takia jossain lainsäädäntökysymyksessä pitää puuttua Geneven sopimukseen, mutta katsoa sitä huomattavasti laajempaa kontekstia, jossa me tällä hetkellä eletään. Harri Harkimo. Mun pitää vaan kerrata, koska mä en enää tiedä, mikä se kysymys. Oliko se säilöön? Voit vastata tähän Alexander Stubbin avaukseen siitä, että me joudumme katsomaan tätä laajempaa kontekstia, josta myös Jutta Urpilainen puhui. Tämä ei koske vain meitä. Meidän ongelmahan on se, että kun me otetaan nämä turvapaikanhakijat, tuskin joku mummo Afganistanista löytää Venäjän rajalle, mutta kun me otetaan nämä turvapaikanhakijat tänne, ne painaa ne turvapaikkakeskukseen ja sen jälkeen ne lähtee pois sieltä. Sitten ne voi olla, että ne menee Saksaan tai jonnekin muualle. No jos niillä käy hyvä tuuri, niin ne jää sinne, mutta muuten ne palautetaan takaisin tänne. Niin meillä ei ole oikein mitään kunnon systeemiä, millä me pystytään hallitsemaan tämä tilanne. Ja siihen me tarvitaan näitä lakimuutoksia. Jutta Urpilainen. Niin, mä oon sitä mieltä, että tämä palautusjärjestelmä pitää saada toimimaan. Ja sen osaltahan nyt EU on paljon myöskin tehnyt ja se on myöskin nyt osana tätä meidän uutta maahanmuuttopakettia ja se on myöskin osa sitä sopimusta, jonka neuvottelin 79 maan kanssa. Mutta Alex on siinä oikeassa, tai olen Alexin kanssa samaa mieltä, että meidän täytyy katsoa niin kuin pikkusen pidemmälle tulevaisuuteen. Että jos Afrikassa on tällä hetkellä 3 kertaa enemmän ihmisiä kuin Euroopassa ja yli 60% afrikkalaisista on tällä hetkellä 25-vuotiaita, ja mennään 25 vuotta eteenpäin. Afrikassa on 4 kertaa enemmän ihmisiä kuin Euroopassa ja edelleen suurin osa väestöstä on lapsia ja nuoria. Niin ainoa tapa hillitä maahanmuuttoa on vaikuttaa Afrikan elinolosuhteisiin. Ja sen takia se Petteri Orpon hallituksen päätös leikata kehitysyhteistyömäärärahoja on niin totaalisen väärä, koska sillä juuri edesautetaan lasten pääsyä koulutukseen, autetaan uusien työpaikkojen syntymistä ja sen vihreän ja digitaalisen siirtymän toteuttamista myöskin Afrikassa, jossa Suomella olisi tosi paljon annettavaa. Ja valitettavasti tällä kehitysyhteistyön määrärahaleikkauksella me tehdään iso geostrateginen virhe. Otetaan tästä hyvin lyhyitä kommentteja. Tosiaan viime viikolla, jos nyt muistan aikajanan oikein, niin ilmoitettiin siitä, että reilulla miljardilla leikataan näitä kehitysyhteistyövaroja. Onko se meille turvallisuusuhka lopulta, että näitä varoja leikataan? Mika Aaltola. No siis siinä on hyvä ottaa uusia käytäntöjä mukaan. Siihen voi liittyä myös sitä Ruotsin päätös tehdä ehdolliseksi, että ihmisiä otetaan sitten palautettavia ihmisiä vastaan myös näissä kohdemaissa, joilla annetaan varoja. Eli ei näitä suhteita kannata monestakaan syystä täysin katkaista ja olla antamatta kehitysyhteistyörahoja. Toinen asia, mitä itse paljon pohdin, on se, että toinen käsi ei tiedä, mitä toinen tekee. Eli samaan aikaan me ollaan haettu YK:n turvaneuvoston vaihtuvaa jäsenyyttä, joka tarvitsisi satsauksia tässä kampanjassa. Ja samalla sitten niin kuin kaivetaan maata jalkojen alta leikkaamalla tätä. Kuulostaa vähän niin kuin se edellinen YK:n turvaneuvostohanke, joka meni aika pieleen. Eli kannattaisi pohtia sitten sitä, että ollaanko me oikeasti hakemassa sitä turvaneuvostopaikkaa. Eli nämä asiat liittyy vähän toisiinsa. Se kehitysyhteistyö moneen muuhun asiaan. Ja pitäisi olla strateginen iso kuva, mistä Alex puhui äsken, hallussa. Eli mitä Suomen kannattaa tehdä tässä tilanteessa? Kannattaako sen satsata esimerkiksi tähän YK-järjestelmään, kehitysyhteistyöhön, vai sitten tehdään jotain muuta, satsataan niin kuin lähialueiden turvallisuuteen. Ja tätä kautta siis on valinnan paikka, mutta itseä hämmästyttää se, että onko hallituksella niin kuin strateginen prioriteettijärjestys kunnossa, se tärkeysjärjestys, onko pallo hallussa? Mitä sanoo siihen sarjassa? No Suomi jatkaa edelleenkin kehitysyhteistyötä. Haluamme vaan kohdentaa sitä entistä vaikuttavammin. Mutta miljardi vähemmän rahaa. Siitä huolimatta jatkamme. Minusta on kummallista, että niin kuin esimerkiksi YK:n turvaneuvoston paikka niin kuin ostettaisiin. Eiköhän YK-järjestössä ole ikävä kyllä niin paljon korruptiota, että sinne ei enää Suomen rahoja kannata tässä tämmöisellä päämäärällä olla viemässä, vaan nimenomaan on pidettävä huoli siitä, että ne rahat tulevat oikein käytettyä. Meidän ei kannata jatkaa Afganistanin talebanien tukemista, ei kannata Myanmarin sotilasjuntan tukemista. Meidän kannattaa miettiä, että mihin näitä rahoja käytetään. Naisten, tyttöjen koulutus on äärimmäisen tärkeää. Käytetään edelleenkin humanitaariseen apuun ja myös nämä kansalaisjärjestöt, jotka tekevät todella hyvää työtä. Suomalaiset, monet kristillistaustaiset järjestöt, äärimmäisen hyvää monipuolista työtä eri puolilla maailmaa.
maailmaa. Nämä kaikki jatkuvat. Että täällä on kummallisia väitteitä ja ehkä jonkunlainen mittakaava virhe, jos ajatellaan, että nyt nämä Suomen kehitysyhteistyörahat olisivat niin kuin jollakin tavalla nyt erityisesti tuomassa Afrikan 4 miljardin tämän kasvun niin kuin tukkena tai siinä, että sieltä lähtisi tulemaan pakolaisvirtoja. Tämä on jotenkin aika niin kuin suhteeton ajatus. Nyt pitää miettiä, että Suomi on tehnyt pitkään hyvää kehitysyhteistyötä, jatkaa edelleenkin, kohdentaa sitä entistä tehokkaammin. Kiitos. Pekka Haavisto. Nyt täytyy kyllä kommentoida Sari Essayah, ja puhuit YK-järjestöistä minusta hyvin kielteiseen sävyyn. Siellä on UNICEF, joka auttaa maailman lapsia. Siellä on, anna minun puhua, siellä on UN Women, joka auttaa juuri näitä maailman naisia, joista puhut. Siellä on UNDP, kehitysorganisaatio, siellä tehdään ilmastotyötä. Ja nyt se riski, mikä tässä on, että lähdetään vähentämään tai leikkaamaan kehitysyhteistyötä näin paljon, on viesti näille maille, Afrikan maille tai Aasian maille, että meidän kiinnostuksemme kehittää esimerkiksi vihreitä teknologiaa siellä, auttaa naisia ja tyttöjä näissä maissa laskee. Ja sitten tulee muita tarjokkaita, ja ne muut tarjokkaat valitettavasti ovat Venäjä ja Kiina, jotka valtavat alaa juuri esimerkiksi Afrikan mantereella. Ja tästä käydään tällaista globaalia kilpailua, mikä on meidän vaikutusvaltamme. Ei se ole vain Suomesta kiinni, se on siitä kiinni, mitä koko Euroopan unioni tekee, mutta me olemme osa sitä. Ja siihen liittyy se turvaneuvostoasiakin, että kun käymme kampanjaa turvaneuvoston jäsenyydestä, niin kysytään, oletteko kiinnostuneita meidän asioistamme, meidän kehityksestämme, ja meidän pitää niillä kahdenvälisillä suhteilla osoittaa se kiinnostus. Olli Rehn, onko Suomen talouden ja kokonaisturvallisuuden kannalta, onko se virhe, että leikataan näin paljon kehitysyhteistyömäärärahoista? Minusta on perusteltua, että myöskin kehitysyhteistyövarat ikään kuin osallistuvat niihin talkoisiin, mitä nyt pitää tehdä, jotta me saadaan Suomen julkinen talous kestävälle tolalle. Kohdentaisin näitä vähän toisella tavalla. Hyvä on se, että on karsittu, on priorisoitu, eli karsittu muun muassa tämä Myanmarin ja Afganistanin ohjelmat, siihen on kaikki perusteet. Jatkossa kehitysyhteistyö kannattaisi suunnata ennen kaikkea kestävän kehitykseen ja ilmastotavoitteiden saavuttamiseen, naisten asemaan ja tyttöjen koulutukseen ja yritysyhteistyöhön. Tällä tavalla me kaikkein parhaiten edistäisimme kehitystä Afrikassa ja muualla ja tekisimme oman osuutemme siitä, että globaali kehitys menee eteenpäin ja kyetään saamaan tuloksia ilmastopakolaisuuden estämiseksi. Li Anders. Niin, valitettavasti nämä leikkaukset kohdistuvat juuri niihin asioihin, mitä Olli Rehn tässä aivan oikein nosti esille tärkeinä kohteina, että Suomi leikkaa esimerkiksi 40% Suomen osuudesta kansainväliseen ilmastorahoitukseen, mikä on nimenomaan sellaista rahoitusta, jolla on haluttu tukea köyhiä maita ilmastonmuutoksen sopeutumisessa ja myöskin päästöjen vähentämisessä. Et minun mielestäni tässä on selkeä turvallisuusulottuvuus. Me tiedetään kaikki, mitä vaikutuksia sillä tulee olemaan vakauden, hyvinvoinnin ja turvallisuuden kannalta koko maapallolla, jos me epäonnistutaan tässä ilmastotyössä. Ja nyt Suomi signaloi, että me emme ole sitoutuneita tukemaan niitä maailman köyhimpiä maita, joissa ilmastonmuutoksen vaikutukset jo tällä hetkellä näkyy kaikista rajuimmin. 40% siis lähtee tämän hallituksen päätöksen seurauksena. Sitten näissä kehitysyhteistyöleikkauksissa niin vähennetään myöskin sellaisia ohjelmia, joilla on tuettu koulutusta ja tyttöjen kouluttautumista. Esimerkiksi tämä Mosambikin maaohjelma, mikä mä oon nostanut esille. Suomella on ollut yhteistyötä Mosambikin kanssa 90-luvusta lähtien. Ollaan nimenomaan koulutusjärjestelmää tuettu. Mä olin siellä opetusministerinä myöskin vierailulla. Kuuluu niihin, jotka nyt sitten näiden leikkausten seurauksena loppuu kokonaan. On selvää, että tällä on vaikutuksia myöskin Suomen kansainväliselle maineelle, meidän asemalle YK:ssa, meidän mahdollisuuksiin uskottavasti kampanjoida tämän turvaneuvoston paikan puolesta. Jussi Halla-aho. Keskustelun alkupuolella puhuimme julkisen talouden sopeuttamistarpeesta, jota sinänsä kukaan ei kiistä, mutta täällä korostettiin säästöjen jakautumista oikeudenmukaisesti. Mielestäni se lähettäisi suomalaisille vähävaraisille aika erikoisen viestin, jos kaikista ihmisille tärkeistä peruspalveluista voidaan leikata, mutta ulkomaille maksettava kehitysapu olisi jokin pyhä lehmä, johon ei voi missään olosuhteessa koskea. Ehdokas Urpilaisen ajatus siitä, että kehitysyhteistyön määrärahojen leikkaaminen vaikeuttaa jollain tavoin tai lisää siirtolaispainetta, niin se ei pidä kokemusperäisesti paikkaansa. Suomi on vuosien ja vuosikymmenten aikana kipannut miljardikaupalla rahaa kehitysyhteistyökohteisiin. Silti siirtolaispaine Eurooppaan on suurempi kuin koskaan. Miten vastaat tähän kritiikkiin, Jutta Urpilainen? Vastaan sillä lailla, että jos kaikki maat toimisivat samalla lailla kuin Suomi,
eli vähentäisivät kehitysyhteistyömäärärahoja Afrikassa, niin totta kai huomioon ottaen, kuinka väestö, 90-luvulla meillä oli suurin piirtein yhtä paljon väkeä Euroopassa ja Afrikassa. Tällä hetkellä, niin kuin sanoin, siellä on 3 kertaa enemmän ihmisiä kuin Euroopassa, Afrikassa. Ja tulee olemaan 6 kertaa enemmän, jos katsotaan vuoteen 2050 mennessä. Jos kaikki toimisivat samalla lailla kuin Suomi, eli vähentämät kehitysyhteistyön määrärahoja, sehän tarkoittaa, että me heikennämme kehityksen edellytyksiä Afrikassa. Ja se väistämättä tulee johtamaan myöskin lisääntyvään maahanmuuttoon. Jos ihmisillä ei ole mahdollisuus päästä kouluun, ei ole mahdollisuus tehdä töitä, ei ole mitään näköalaa tulevaisuuteen. Eli kyllä tässä, Jussi, halusit tai ei, tässä on selkeä yhteys. Ja sen takia minusta on niin tärkeää, että me emme leikkaa suomalaisilta köyhiltä, me emme leikkaa myöskään maailman köyhiltä, koska se on aidosti meille myöskin turvallisuus- ja vakauskysymys pidemmällä aikavälillä katsottuna. Miten afrikkalaiset nuoret voi, onko heillä mahdollisuus päästä kouluun, tehdä työtä, saada toivoa omaa elämäänsä, Sari Harkimo? Niin, tässä on se ongelma, että me joudutaan ottaa lisävelkaa 47-50 miljardia seuraavan hallituskauden aikana. Ja jos emme leikata mistään, niin me ei saada ikinä taloutta kuntoon. Ja meidän pitää muistaa, että me ei pystytä hoitamaan meidän vanhuksia. Ihmiset ei pääse lääkäriin. Me ei saada meidän koulutusta kuntoon. Että meidän pitää valita ja priorisoida, että mihin. Mä uskon, että täällä ei ole ketään, joka ei haluaisi antaa sitä ulkomaanapua. Jos meillä on talous kunnossa ja me pystytään maksamaan se. Mutta ei me voida ottaa velkaa ja maksaa ulkomaille rahaa koko ajan, vaan kyllä meidän pitää katsoa tätä kokonaisuutta, panna talous kuntoon ja sen jälkeen taas jatkaa tätä avusta. Alexander Stubb, onko se niin, että tähän asiaan, eli kehitysyhteistyöapuun, ei voida ottaa lisää velkaa, että se ei voi olla se syy? No mä en itse asiassa lähtisi katsomaan sitä suoranaisesti siitä, vaan mä katsoisin enemmän tällaisena uuden maailmanjärjestyksen valtakamppailuna myös tätä kehitysyhteistyöapua. Eli jos me mietitään, että kylmän sodan jälkeinen aikakausi on loppu, ja nyt käydään vähän tällaista sielujen taistelua, jossa on 3 vallankehää. Yksi on globaali länsi, eli me, jotka ylläpidetään tätä sääntöpohjasta kansainvälisiin instituutioihin pohjaavaa järjestelmää. Toinen on globaali itä, Venäjä ja Kiina, jotka yrittävät sitä haastaa. Se, joka ratkaisee tämän pelin näiden kahden välillä, siis demokratioiden ja autokratioiden, on globaali etelä. Ja tämä globaali etelä on se, jonka kanssa meidän nyt pitää tehdä yhteistyötä. Kyllä, kehitysyhteistyö on yksi niistä, kauppa on toinen, infrastruktuurihankkeet ja niin edespäin. Eli me ollaan todellakin tilanteessa, jossa meidän pitäisi löytää uusia tapoja toimia. On ehkä vähän liian yksinkertaista sanoa, että se tapahtuu vain kehitysyhteistyön kautta. Kyllä, se pitää ilman muuta kohdentaa, mutta näkisin huomattavasti tärkeämpänä sitä, että me tehdään kauppaa heidän kanssaan. Euroopan unionin kauppapolitiikka. Toinen esimerkki, kun olin ministerinä, niin Heidi Hautalan kanssa tehtiin monta viennin edistysmatkaa Afrikkaan. Eli meillä on jollain tavalla sellainen vääristynyt kuva, että leikkaus kehitysyhteistyötä jotenkin pilaa meidän maineen. Ei pilaa, se on osa kokonaisuutta ja pidä myös mielessä se, että Euroopan unioni on maailman suurin kehitysavun antaja. 70-80 miljardia. Yhdysvallat tulee kakkosena 50-55 miljardia ja Kiina ainoastaan 5 miljardia. Viimeinen huomio. Meillä on edelleen Euroopassa ja lännessä ongelma, että me moralisoidaan näiden maiden kanssa. Ja paras esimerkki, jonka on kuullut, oli kenialainen ministeri, joka totesi, että aina kun kiinalaiset tulevat kaupunkiin, saamme sairaalan, kun eurooppalaiset tulevat kaupunkiin, saamme moraalisaarnan. Tuo ei kyllä pidä paikkaansa. Aiemmin tässä tentissä puhuttiin siitä, että presidentin on tunnettava kansa, kun tuolla kiertää, pitää pystyä keskustelemaan ihmisten kanssa, tunnistamaan heidän ongelmiaan, köyhyyttä ja niin poispäin. Mitä te presidenttinä sanoisitte tuolla, kun kierrätte suomalaisten joukossa, jos on köyhä ihminen, jolla on todella vaikeaa siellä arjessa, niin miten perustelisitte hänelle, jos hän kysyy, että minkä takia sitä rahaa pistetään jonnekin muualle, jota minä en näe arjessani? Vaikka kerrotaan hänelle, että se tuo Suomelle turvallisuutta ja kaiken näköistä hyvää koko maailman, niin mitä te kertoisitte hänelle, kun hänellä ei riitä leipää esimerkiksi? Pekka Haavisto. Olen käyttänyt esimerkkiä. Meillä maalla sukutalossa on kirjahyllyssä kirja Terveisiä Ambomaalta. 100 vuotta vanha kirja ja olen kysynyt, että miten se sinne on löytänyt tiensä. 100 vuotta sitten yhdessä Teiskon köyhimmistä taloista osallistuttiin aina lähetysseuran myyjäisiin, lähetysjuhliin. Kerättiin rahaa Ambomaan tyttöjen hyväksi koulun käyntiin. Siis 100 vuotta sitten ajateltiin, että suomalainen voi auttaa, vaikka on köyhässä tilanteessa. Nyt olemme näin vauraassa yhteiskunnassa ja yhtäkkiä tulee sellainen olo, että ei voida enää auttaa. Minusta tämä on väärää ajattelua. Jos me haluamme turvallisemman maailman, silloin on kaikki autettava. Ja Jallis Harkimon kommenttiin olisin ottanut, puhuit tästä, että tämä on niin kuin vaihtoehto
käytetään kotimaassa vai käytetäänkö rahaa ulkomailla. Kehitysyhteistyössä on nykyään paljon investointitukia, muun muassa ympäristöteknologiaan, ja se on juuri sitä meidän suomalaisen yritysten ja vientitoiminnan edistämistä, ja tällaista kaikkea tarvitaan vihreän siirtymän edistämiseksi Afrikassa ja muualla. Miten, Jutta Urpilainen, miten sinä perustelisit heikossa asemassa olevalle ihmiselle, että minkä takia tässä vaikeassa taloustilanteessa käytetään rahaa myös muuhun kuin ihan suomalaisten perustarpeisiin? Mun mielestä hyvä esimerkki on koronakriisi. Pieni virus, joka lähti Kiinasta liikkeelle, pani koko maailman polville. Ja se on esimerkki siitä, miten keskenäisriippuvaisia me tällä hetkellä tässä maailmassa olemme. Eli se, mitä tapahtuu Aasiassa tai vastaava uusi pandemia voi lähteä liikkeelle Afrikassa, niin se todella vaikuttaa meihin. Ja tästä syystä meidän intresseissä, myös suomalaisten pienituloisten ihmisten intresseissä on parantaa esimerkiksi terveydenhuollon olosuhteita Afrikassa, koska sillä myöskin ennaltaehkäistään näiden uusien esimerkiksi terveyskriisien tai pandemioiden syntymistä. Ja kun mä oon tätä aika paljon, mä oon työkseni tätä tehnyt ja ihmisille myös puhunut, ja Alex, mun on pakko sanoa sulle, että Euroopan unioni, myöskin Suomi, tekee myöskin paljon taloudellista yhteistyötä Afrikkaan. Pitäisi tehdä vielä enemmän, ja presidenttinä tekisin sitä ehdottomasti enemmän. Veisin suomalaisia yrityksiä sinne ja kannustaisin investoimaan. Mutta kyllä ihmiset ymmärtää tämän. Et musta tuntuu, että helpommin pienituloinen ihminen ymmärtää ja kantaa solidaarisuutta pienituloista ihmistä kohtaan Afrikassa kuin meidän ehkä jotkut suurituloiset ihmiset Suomessa. Kiitos. Ja nyt siirrytään tästä turvallisuuspolitiikasta eteenpäin, mutta ennen kuin mennään eteenpäin, niin kerron, että tämän tentin aikana Turkin presidentti Recep Tayyip Erdoğan on hyväksynyt Ruotsin NATO-jäsenyyden, eli tämäkin asia on nyt kähtänyt eteenpäin. Muutama vuosi sitten Suomen presidentin ehdokkaat seisoo tässä taputtaa, kun Ruotsista tulee Naton jäsen. Ei varmaankaan moni. Näin se menee. Maailma on muuttunut. Maailma on muuttunut. Sitten puhutaan polarisoituvasta Suomesta. Ylen vaalikoneessa teiltä kysyttiin, että onko rasismi merkittävä ongelma Suomessa, ja valtaosa teistä vastasi, että on. Miksi se on merkittävä ongelma, Olli Rehn? Se on sen takia, että suomalainen yhteiskunta perustuu tasavaltalaisiin arvoihin, eli ihmisarvoon, yhdenvertaisuuteen, demokratiaan ja oikeusvaltioon. Ja siihen ei kerta kaikkiaan kuulu sellainen rasismi, mitä välillä on esiintynyt. Ja on erittäin tärkeää, että presidentti tässä vetää selvän linjan, ja meidän kaikkien suomalaisten yhdessä tulee puolustaa näitä meidän tasavaltamme arvoja. Niiden varaan rakentuu se yhteiskunnan eheys ja henkinen lujuus, mitä me tarvitsemme, kun meillä on hyvin vaikea ja vaarallinen maailma tällä hetkellä. Lisää vielä sen, että kun mietin Suomea tänä päivänä ja 6 vuoden päästä, niin Suomi tulee olemaan taas entistä monimuotoisempi yhteiskunta. Meille tulee enemmän työ- ja koulutusperäistä maahanmuuttoa. Me tarvitsemme lisää osaavaa työvoimaa, inhimillistä pääomaa. Yksi presidentin tehtävä on sanoittaa ja valmistella kansaa siihen, että Suomesta tulee onnistunut monimuotoinen yhteiskunta, joka tietenkään monimuotoinen yhteiskunta ei voi olla monilakinen yhteiskunta, vaan se nojaa Suomen lakiin ja suomalaisiin arvoihin. Sari Essayah, sinä vastasit, että olet jokseenkin eri mieltä siitä, että rasismi olisi merkittävä ongelma. Miksi näin? No meillä lainsäädännössä kaikkia ihmisiä kohdellaan lainsäädännön pohjalta kyllä aivan yhdenvertaisesti. Ja ongelmat on niin kuin lähinnä näissä ihmisten välisissä suhteissa. Eli kyllä, meillä Suomessa on ennakkoluuloja, meillä on rasismia, mutta sellaista niin sanottua rakenteellista yhteiskunnassa olevaa rakenteellista lainsäädännössä olevia esimerkiksi syrjiviä käytäntöjä tai vastaavia, niin ei ole. Mutta on äärimmäisen tärkeää, että me yhteiskunnassa, erityisesti me poliittiset päättäjät, työskentelemme sen eteen, että nimenomaisesti niin ihmisten ennakkoluulot ja myöskin sitten rasistinen toiminta ja antisemitismi, mitä meillä suomalaisessa yhteiskunnassa on, että niihin on nolla toleranssi, niistä pääsemme eroon, ja tämän eteen on istuva hallituskin tehnyt ohjelman ja työskentelee edelleenkin. Jussi Halla-aho, sinä vastasit, että olet eri mieltä siitä, että rasismi olisi merkittävä ongelma. Tasavallan presidenttinä tekisitkö minkään näköistä aktiivista työtä rasismin vastaisesti siis? On itsestään selvää, että rasismia on olemassa ja että se on väärin, ja sitä on ennen kaikkea olemassa takapajuisissa yhteiskunnissa ja yhteisöissä. Meillä on lainsäädäntö varsin hyvällä tasolla ja ihmisten yhdenvertaisuus, kuten Essayah tässä totesi. Ongelma on ehkä se, että rasismiksi kutsutaan Suomessa kaikkea
maahanmuuttoon tai tiettyihin maahanmuuton segmentteihin kohdistuvaa kielteistä puhetta. Mutta tämä kielteinen puhe on reaktio siihen, miten tietty osa maahanmuutosta näyttäytyy tässä yhteiskunnassa. Jos meillä jotkut maahanmuuttajaryhmät elävät voittopuolisesti sosiaaliturvan varassa vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen, ovat huikeasti yliedustettuina rikostilastoissa ja kaikessa kielteisessä, ja jos ihmisten kokemukset ovat huonoja, niin eivät ihmiset silloin suhtaudu myönteisesti tällaiseen maahanmuuttoon. Minun mielestäni se on täysin terve reaktio. Sen sijaan olen täysin varma, että valtava enemmistö suomalaisista arvostaa sellaisia tulijoita, jotka ponnistelevat sopeutuakseen suomalaiseen yhteiskuntaan ja kotoutuakseen tänne ja jotka haluavat huolehtia omista asioistaan ja itsestään ja olla kuormittamatta yhteiskuntaa. Ei meillä ole varaa sellaiseen maahanmuuttoon yhteiskuntana, jossa tulijat eivät kotoudu, vaan muodostavat omia varjoyhteiskuntiaan kaupunkien lähiöihin ja rasittavat julkista taloutta. Se johtaa konfliktiherkkään, sirpaloituneeseen yhteiskuntaan. Niin kukaan teistä siis ei kiellä, etteikö meillä esiintyisi rasismia, ja Jussi Halla-aho tässä maalasi ehkä suomalaisen yhteiskunnan, jossa on rajalinjoja. On niitä, jotka ehkä saattavat olla ihan jopa julkisesti rasisteja, mutta varmasti se suurempi osa on sitten niitä, jotka suhtautuvat varauksella tulijoihin ja niitä, jotka suhtautuvat vähemmän varauksella. Miten tasavallan presidenttinä pystyisitte tämmöistä railoa kuromaan yhteen? Alexander Stubb. Kaikki lähtee kuuntelemisesta, ymmärtämisestä ja välittämisestä. Ja tietysti arvojohtona tasavallan presidentin yksi keskeisimmistä tehtävistä on olla kaikkien suomalaisten presidentti. Hän ei voi kääntää selkäänsä minkään suuntaan. Se rasismikeskustelu, mikä meillä oli kesällä, niin varmaan monien mielestä tuntui todella pahalta. Se jollain tavalla kouristi meitä kaikkia, että miten tämä voi olla mahdollista. Samalla sitten jokainen kansakunta joutuu jossain vaiheessa sen läpikäymään. Nyt meidän on aloitettava se polku kohti huomattavasti moninaisempaa Suomea. Tällä hetkellä noin 10% suomalaisista eivät ole tässä maassa syntyneet. Me tulemme näyttämään erilaiset, me tulemme olemaan erilaisia taustoja, erilaisia uskontoja. Ja tämä tarkoittaa sellaista pidempää siirtymää. Ja jos voitaisiin ehkä oppia niistä maista, jotka eivät ole sitä hallinneet. Sellaiset, jotka on maahanmuutto johtanut gettoutumiseen, on johtanut jengiytymiseen, on johtanut rikollisuuteen. Mutta tämä tarkoittaa myös sitten ymmärrystä ihan meiltä kaikilta. Itse katson paljon meidän omien nuorten kautta, millainen käyttäytymiskoodi heillä on koulussa ja niin edespäin. Että se antaa paljon toivoa. Että joskus me tulee sellainen tunne, että meillä vanhemmilla on jonkinnäköinen asenteellinen ennakkoluuloihin perustuva rasistinen suuntaus. Ja tässä tasavallan presidentti pystyy olemaan keskellä purkamassa sitä pelkoa ja keskustelemassa ja välittämästä ihan kaikista suomalaista riippumatta heidän ihonväristään tai taustastaan. Miten Li Andersson tätä railoa kurotaan umpeen, jos on kaksi eri leiriä? Joo, minusta kaksi asiaa, jotka on olennaisia. Ensimmäinen ongelman määrittely ja tunnustaminen. Eihän rasismia niin kuin yhteiskunnallisen ilmiönä ikinä määritelty niin, että onko sitä meidän lainsäädännössä vai ei. Se on ihan järjetön ajatus, että meillä olisi syrjivää lainsäädäntöä Suomessa, vaan kyse on siitä, esiintyykö syrjintää ihmisten välisissä suhteissa ja yhteiskunnassa. Ja näin on Suomessa. Muista opetusministerinä tutustuin yhdenvertaisuusvaltuutetun tekemään selvitykseen afrikkalaistaustaisten suomalaisten kokemuksista syrjinnästä ja rasismista. Todella hätkähdyttävää, että siinä tuotiin esille, että monien ensimmäisiä kokemuksia syrjinnästä ja rasismista oli varhaiskasvatuksesta. Et kuvitelkaa, miten se vaikuttaa lapseen ja nuoreen, jos päiväkodista lähtien joutuu kuulemaan olevansa erilainen tai ulkopuolinen, minkälaisia jälkiä se jättää sussa. Toinen asia, mikä meidän pitäisi oppia suomalaisessa yhteiskunnassa, jossa itse koen, että presidentti voi olla erittäin merkittävässä roolissa, on se, että meidän pitää puhua yhteiskunnallisista ongelmista yhteiskunnallisina ongelmina, eikä tehdä niistä ikään kuin johtopäätöksiä, että nämä syyt ovat ihmisiä tai ihmisryhmiä. Jos Jussi Halla-aho ja perussuomalaiset ovat huolissaan työttömyydestä, keskustellaan työttömyydestä. Jos ollaan huolissaan segregaatiosta, keskustellaan siitä, minkälaisia poliittisia ratkaisuja meillä on siihen ongelmaan. Köyhyyteen liittyen keskustellaan siitä, nuorisorikollisuus, keskustellaan vaan. Mutta se, että koko ajan esitetään, että nämä yhteiskunnalliset ongelmat ovat tietyistä ihmisistä, ihmisryhmistä tai kulttuureista johtuvaa, niin se myrkyttää tämän julkisen keskustelun ja se myöskin vaikeuttaa niiden oikeiden ratkaisujen löytämistä oikeisiin yhteiskunnallisiin ongelmiin.
Yleisöltä saaduissa kysymyksissä toivottiin myös sitä yhtä konkreettista keinoa, jolla tasavallan presidentti voi yleisesti vähentää rasismia Suomessa. Jutta Urpilainen, yksi konkreettinen keino. No, mä sanoisin, että kohtaamiset. Että haluaisin olla sellainen kohtaamisten presidentti. Että minusta se presidentti näyttää myöskin omalla toiminnallaan esimerkkiä. Ja se, että presidentti tapaa eri taustoista myöskin uussuomalaisia, ei pelkästään syntyperäisiä suomalaisia, kuuntelee heitä, tuo eri lailla ajattelevia ihmisiä yhteen, niin minusta se on myöskin tapa liennyttää. Mun on pakko sanoa tuohon edelliseen keskusteluun, että kyllä mä niin kuin tasavallan presidenttinä puuttuisin siihen, jos meillä on eduskunnan puhemies, joka sanoo, että jatkossa tämän kansan edustajina voisi toimia ja ehdolle asettua vain syntyperäiset suomalaiset. Eli että me lähetetään sellainen viesti ihmisille, jotka on tänne maahan tulleet vauvoina, käyneet täällä koulunsa, tehneet elämänsä täällä työtä, maksaneet veroja, että teistä ei koskaan voisi tulla riittävän suomalaisia ollakseen meidän kansamme edustajia eduskunnassa. Tämä on mielestäni sellainen esimerkki, johon tasavallan presidentin pitää puuttua, että me emme jaa kansaa kahtia erilaisiin kategorioihin tai ihmisiä toisiaan vasten. Että tämä ainakin minun oikeudentuntoani loukkasi ja uskon, että aika monen muunkin suomalaisen. Ja annetaan Jussi Halla-ahon, koska tämä viittasi häneen, niin vastata tähän kritiikkiin. Niin, haluaisin muistuttaa ehdokas Urpilaista siitä, että hän on pyrkimässä itse tehtävään, johon muualla syntynyt ihminen ei voi pyrkiä. Minä en ole tällaista esitystä koskaan tehnyt. Sanoin kannattavani nykyistä järjestelmää, jossa tasavallan presidentiksi voidaan valita ainoastaan syntyperäinen suomalainen, ja sanoin, että tämä voisi koskea yhtä hyvin myös ministereitä ja kansanedustajia. Mennään eteenpäin. Yksi konkreettinen keino, Mika Aaltola, minkä tasavallan presidentti voi tehdä vähentääkseen rasismia Suomessa? Sen asian esille tuominen ja sen kohtaaminen ja myös sitten ihmisten kuuntelu. Kun Suomea kiertää, niin tietenkin kuulee monenlaista näkökulmaa. Ja kun nuo ihmisiä siellä kuuntelee, niin samalla voi myös pyrkiä niin kuin parantamaan eri ihmisryhmien välisiä suhteita. Esimerkiksi kun puhutaan venäläisistä tietyllä sanalla, niin voi korjata sitä, että ehkä ei kuitenkaan kannata käyttää venäläisistä sellaista sanaa, joka leimaa heidät niin kuin Putinin politiikkaan tai Venäjän valtiolliseen politiikkaan. Eli erotetaan asioita toisistaan. Ja ihmiset usein kyllä kuuntelevat tätä. Ei suomalaiset erityisesti ole sellainen maa, jossa ei kuunneltaisi erityisesti presidenttiä, kun hän käyttää puheenvuoroja, rakentaa niitä yhdistäviä säikeitä erilaisten uskontojen, kulttuuritaustojen, etnisten taustojen välillä, mitä Suomessa on. Se on tavattoman tärkeää. Kuten tuossa sanoin, ei täällä koskaan ole ollut varaa niin kuin ketään jättää syrjään tai antaa etuoikeuksia jollekin toisille. Kaikkia on aina täällä tarvittu geopoliittisesti haastavaa. Pekka Haavisto, yksi konkreettinen keino. Yksi konkreettinen keino liittyy tähän, minkä Li Andersson nosti esiin, että meillä on koulutuksessa, kasvatuksessa valitettavasti vielä rasismia. Se presidentin tapa olisi puuttua sellaiseen koulukiusaamiseen, jossa on rasismi lähtökohtana tietysti kaikkien koulukiusaamiseen, nostaa se asia esille kaikissa keskusteluissa tavatessaan nuoria. Ja tämä on tullut monessa oppilaitoksessa vastaan. Sitten asia, jonka Jussi Halla-aho on joskus ottanut esiin, tämä yhdistänyt maahanmuuton jengiväkivaltaan. Silloin kun olin ulkoministeri, kokoonnuin pari kertaa sellaisten ihmisten kanssa, jotka tuntevat tämän jengiväkivallan syyt ja alkuperät. Siellä oli asemanlapset, siellä oli poliisi ja näin. Ja kun eduskunnassa usein vaan puhutaan siitä, että kovempia rangaistuksia, enemmän poliiseja, näillä ihmisillä oli kymmeniä eri keinoja varhaisen puuttumisen vuoksi ja sen tukemiseksi, jolla saadaan sellaisen nuoren tie katkaistua, joka on lähdössä rikollisille poluille. Kaikkia näitä keinoja pitäisi käyttää näiden kovien keinojen lisäksi. Harri Harkimo. Esimerkillähän tämä toimii kaikista parhaiten, että jos tasavallan presidentti toimii esimerkillisesti, ottaa yhteyttä maahanmuuttajiin, keskustelee heidän kanssaan. Ja TikTok on hyvä paikka. Hän voisi TikTokissa käydä nuorten kanssa keskustelua maahanmuutosta ja ulkomaalaisista ja rasismista ja kaikesta tämmöisestä. Hänen pitää valita joku kanava, jonka kautta hän keskustelee näiden ihmisten kanssa ja tasoittaa tätä maaperää. Arvokysymyksiin liittyen otetaan nyt käsiäänestys. Pitääkö kaikista Suomessa asuvista ja oleskelevisista ihmisistä pitää mielestänne täysin tasapuolisesti huolta? Käsi ylös, ketkä ovat sitä mieltä. Täysin tasapuolisesti. No, käsi meni melkein ylös, mutta ei kuitenkaan. Jussi Halla-aho.
No kyllä minun mielestäni kansalaisuuden täytyy merkitä jotakin, ja niinhän se merkitseekin. Esimerkiksi valtiollisissa vaaleissa äänioikeus on vain kansalaisilla, ja sehän asettaa muut laillisesti maassa olevat eriarvoiseen asemaan. Kysymys on hiukan turhan laaja. Kyllä kansalaisella pitää olla jotain kansalaisuuteen liittyviä oikeuksia. Sari Essayah. Niin on varmasti tiettyjä asioita, jotka eivät ole aivan yhdenvertaisia, jos verrataan nyt vaikka tätä vaalilainsäädäntöä, mutta muutoin ajattelen, että jokainen ihminen on yhtä arvokas ja tämmöinen lähimmäisyysajattelu, mikä meidän kristillisestä arvoperinteestä tulee, niin sehän on paras lääke rasismia, antisemitismia, xenofobia, kaikkia näitä vastaan. Että me ymmärrämme, että toinen ihminen on lähimmäinen riippumatta hänen taustastaan ja mun mielestä tämän asian niin kuin esille tuominen nykypäivän yhteiskunnassa, aiemmat sukupolvet on sen varmastikin siellä kouluopetuksessa, pyhäkouluissa ynnä muualla paljon paremmin sisäistäneet. Meidän pitää tänäkin päivänä uskaltaa opettaa näistä arvoista ja asioista. Olli Rehn. Minusta on tärkeää, että me tosiaankin huolehditaan kaikista Suomessa asuvista tasavertaisesti. Ja tämä nostaa kyllä yhden tärkeän kysymyksen, josta on viime päivinä keskusteltu, joka uhkaa iskeä railoa suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja se liittyy tähän kansalaisuuskysymykseen, eli kaksoiskansalaisuus. Mä olen sitä mieltä, että lainsäädäntöä on kiristettävä jatkossa tulevaisuutta silmällä pitäen. Ja esimerkiksi Venäjä ei kuulu niiden maiden joukkoon, joiden kanssa voi olla kaksoiskansalaisuusjärjestelyä. Mutta sen sijaan en kannata takautuvasti kaksoiskansalaisuuden poistamista. Esimerkiksi suomenvenäläisiltä, heitä on kaikkiaan 38 000 ihmistä, Suomen kansalaisia, ja valtaosa heistä tekee työtä, maksaa veroja ja kasvattaa lapsiaan. En pidä sitä mielekkäänä. Totta kai jos joku esimerkiksi osallistuu aktiivisesti Putinin Venäjän sotaponnisteluihin, niin silloin on olemassa nykylainsäädäntö, jonka nojalla voidaan maanpetoksen tai terrorismirikoksen nojalla kansalaisuus poistaa. Alex on kannattanut tätä takautuvaa poistoa. Mä olen aika yllättynyt tästä. Ja voisit kertoa ehkä, että millä ukaasilla poistaisit tämän kansalaisuuden takautuvasti? Kiitos. Niin toimitaan Venäjällä, mutta ei Suomessa, joka on oikeuskautta. Ihan lyhyen kaavan mukaan. Siis ensimmäinen on se, että Venäjän kaksoiskansalaisuus on meille tällä hetkellä turvallisuusriski johtuen siitä, että Putin käyttää sitä aseena. Hän on varannut itselleen oikeuden iskeä maahan sillä verukkeella, jos Venäjän kansalaisia maassa asuu. Toinen huomio on se, että ei missään nimessä pidä tästä asiasta syyttää Suomen Venäjän kaksoiskansalaisia. Heillä ei ole tässä osaa eikä arpaa. Putin on se, joka tämän tilanteen on aiheuttanut, joten käyttäytykäämme kunniakkaasti kaikkia Suomen venäläisiä kaksoiskansalaisia kohtaan, koska he ovat suomalaisia siinä, missä mekin olemme. 3. Vastavuoroisuus, sitä tällä hetkellä ajetaan. 4. Me ollaan tilanteessa, jossa tulevia Venäjän kaksoiskansalaisuuksia ei poisteta. Ja 5. Sanoin, että tästä pitää olla valmius keskustella. Hyvin sanoin. Ja sen lisäksi meidän pitää ymmärtää se, että se tulee olemaan, kuten Olli sanoi, hyvinkin vaikeaa. Olen keskustellut sellaisten venäläisten kansalaisten, kaksoiskansalaisten kanssa, jotka yrittäneet päästä eroon kansalaisuudestaan, ja se on lähestulkoon mahdotonta. Mutta sanoin, että tästäkin pitää voida tarpeen tullen keskustella. En sanonut, että se poistetaan takautuvasti. Oliko virhe? Sori siitä. Kiitos. Jutta Urpilainen lyhyesti. Alex, tässä tulee vähän semmoinen olo, että sä laitat 40 000 ihmisen perusoikeudet vaaraan saadaksesi muutaman äänen Jussi Halla-aholta. Anteeksi vaan, mutta mun on pakko sanoa näin, koska ihan oikeasti sä et sanonut siinä Ilta-Sanomien tentissä, että tästä pitää keskustella. Sä sanoit, että ne pitää takautuvasti poistaa ja sä olisit valmis siihen. Ja se on musta ihan käsittämätön kanta. Ajatellen, että meillä on maassa 90 000 ihmistä, jotka puhuvat äidinkielenään venäjää. Ja vain heistä noin vajaa 40 000, siis 38-40 000 on sellaisia, joilla on tämä kaksoiskansalaisuus. Ja itse olen sitä mieltä, että on todella väärin edes herättää sellaista keskustelua, että me voitaisiin takautuvasti näiltä, niin kuin Olli sanoi, työtä tekeviltä, Suomea palvelleilta ihmisiltä lähteä poistamaan heidän kansalaisuus, kun normaalisti kansalaisuus menetetään maanpetoksen vuoksi. Kiitos. Nyt otamme tätä lyhyesti. Ja jotta meille kaikille täällä tulee kuva siitä, että onko täällä muita, jotka mahdollisesti haluaisitte edes keskustella takautuvasti kaksoiskansalaisuuden poistamisesta venäläisiltä, ketkä ovat sitä mieltä, että voitaisiin takautuvasti poistaa?
Voidaan keskustella. Voidaan keskustella, ketkä ovat valmiit jo ihan suoraan sanomaan, että pitäisi takautuvasti pois. Sitä ei voi tehdä. Ei. Meillä on yksi esimerkki Saanko takautuvasta tähän lainsäädännöstä. No niin, otetaan tähän kommentteja. Sari Essayah. No ensinnäkin, kun on puhuttu tästä kaksoiskansalaisuudesta luopumisesta, niin ainakin itse olen käsittänyt sen koko ajan niin, että näiden ihmisten tulee luopua nimenomaan sitä Venäjän kansalaisuudesta. Heidän pitää tehdä kaikkensa, jotta he pääsevät irti sitä Venäjän kansalaisuudesta. Eikä heiltä nyt sitä Suomen kansalaisuutta olla viemässä pois. Minusta tämä on aivan kummallinen ajatus, mutta heidän pitää tehdä kaikkensa. Joo, mutta minä olen ainakin itse koko ajan ajatellut sen näin, että siinä vaiheessa, kun sulle tulee Suomen kansalaisuus, niin sinä luovut siitä toisen maan kansalaisuudesta. Ja on ollut virhe, että me olemme Suomessa tehneet tämän niin, että on ollut mahdollista tämä kaksoiskansalaisuus, etenkin vielä niin, että kun se ei ole vastavuoroista. Eli että Venäjähän ei tällä tavalla menettele. Ja siinä mielessä me olemme olleet sinisilmäisiä ja mä nimenomaisesti ajattelen näitä kaksoiskansalaisia, että minkälaisen painostuksen kohteeksi he saattavat joutua Putinin hallinnon toimesta. Ja siksi niin kuin heidänkin oman turvallisuuden kannalta niin olisi äärimmäisen tärkeää, että he tekisivät kaikkensa, jotta pääsisivät eroon siitä Venäjän kansalaisuudesta. Onko siitä mahdollista päästä eroon? Tämä valitettavasti tilanne on se, että ainakin niiltä, joita olen kuullut, jotka ovat tätä yrittäneet, he menevät Venäjän Tehtaankadun edustustoon. Sieltä lähetetään paperit Moskovaan, paperit eivät etene mitenkään. Sitten sanotaan, että tule Moskovaan. Heillä välttämättä ei ole Venäjän passiakaan enää. He ovat asuneet Suomessa pitkään, eivätkä he halua mennä tilanteeseen, jossa heidät rekrytoidaan vaikka sinne Ukrainan rintamalle. Emme halua työntää todellakaan ketään tällaiseen tilanteeseen. Olisi edesvastuutonta vaatia tällaista takautuvaa menettelyä, jos Venäjä ei pysty sitä tekemään. Mika Aaltola. Niin kansalaisuuden ottaminen pois takautuvasti on äärimmäisen vaikeaa. Se voidaan tehdä, jos on maanpetolliseen toimintaan osallistunut. Ja ehkä tuota lakia voisi miettiä, että sitä tuotaisiin tähän aikaan, jossa Venäjä toteuttaa näitä harmaan alueen niin sanottuja hybridioperaatioita. Eli ennalta tukittaisiin niitä mahdollisia Venäjän vaikuttamisen väyliä. Niitä tulee tulevaisuudessa lisää. Älkää kuvitelkokaan, että se loppuu siihen, että maarajaa yritetään väkisin tulla sieltä yli, vaan siinä on paljon muita niksejä. Ja sen takia kaksoiskansalaisuudesta pitää voida niin kuin kehittää uutta lainsäädäntöä. Se oli liberaalia haihattelua aikoinaan lähteä sille tielle. Ja sitten ne maaomistukset. Siellä on paljon asioita, Ahvenanmaan konsulaatti. Meidän pitää olla valmiita pelaamaan muutakin kuin semmoista pöytätennistä tuossa itärajalla, vaan olla valmis pitää itsestämme huolta ja kehittää lainsäädäntöä nyt ennakolta, ettei taas sitten sanota, että se on ehkä tulossa eduskuntaan jonain päivänä, kun jotain tapahtuu. Li Andersson. Minusta koko tämä keskustelu osoittaa sen, kuinka kevyesti nykyään suhtaudutaan aika olennaisiin perusoikeuksiin ja oikeudellisiin periaatteisiin. En tiedä muista kanssaehdokkaista, mutta mä oon saanut valtavasti palautteita erittäin hätääntyneiltä ihmisiltä, joilla on kaksoiskansalaisuus ihan johtuen vaan tästä presidentinvaalikeskustelusta. Siis koska he ovat erittäin huolissaan. Tässä heitellään siis ehdotuksia siitä, että taannehtivasti poistetaan ja sitten samanaikaisesti Alex tässä toteaa, että se ei ole juridisesti mahdollista. Siitä huolimatta käydään tällainen keskustelu, joka vaikuttaa tämän 40 000 ihmisen arkeen, elämään, perusoikeuksiin, tulevaisuuteen tässä maassa. Esimerkiksi Jussi Halla-aho ehdotti sitä, että olisi tietty taka-aikaraja. Jos sä et pääse eroon sun Venäjän kansalaisuudesta siihen mennessä, niin ainakin itse ymmärsin, että se tarkoittaisi sitten Suomen kansalaisuuden menettämistä. Ei. Ja se, mistä kaikki nämä ihmiset ovat yhteydessä, on juuri se, että se ei tapahdu noin vaan se Venäjän kansalaisuudesta luopumista. Tässä ei myöskään niin kuin lainkaan otettu kantaa siihen, miten kova päätös se oikeasti olisi Suomelta riistää Suomen kansalaisilta kansalaisuus. Että kyllä meidän pitää kyetä vastuullisempaan poliittiseen keskusteluun ja myöskin huomioida sitä, miten tämä vaikuttaa ihan oikeiden ihmisten arkeen tässä maassa. Jussi Halla-aho. No, viitaten siihen, mitä Essayah tässä jo sanoi, niin tässä keskustelussa on luotu sellainen kummallinen ajatus, että olisi olemassa jokin kansalaisuustyyppi nimeltä kaksoiskansalaisuus, jota Suomi on nyt peruuttamassa joltakulta. Kysehän on nimenomaan siitä, että aivan kuten oli käytäntö ennen vuotta 2003, ihmisen pitää luopua edellisen kotimaansa kansalaisuudesta tai edellisestä kansalaisuudestaan voidakseen saada Suomen kansalaisuuden. Ei ole mitenkään ristiriitaista todeta sitä tosiasiaa, että tämä olisi kansalaisuuden taannehtiva peruuttaminen olisi, siis se olisi erittäin monen juridisen mutkan ja lukon takana, mutta kyllä siitä asiasta silti voidaan minun mielestäni keskustella, etenkin jos vaalipaneelissa
vetäjä kysyy sitä erikseen, että oletteko sitä mieltä, että näin voitaisiin tehdä. Tämä on silloin poliittinen kanta siihen asiaan. Ei meidän tehtävämme ole kirjoittaa lakipykäliä valmiiksi tai kertoa, miten se tapahtuu, jos niin haluttaisiin tehdä. Mutta se on epärealistinen tavoite, se kansalaisuuden taannehtiva peruuttaminen kaksoiskansalaisilta pelkästään sen Venäjän kansalaisuuden vuoksi. Ja minun mielestäni sitä keskustelua ei ole mitään tarvetta jatkaa sen pidemmälle. Ei kannata. Annetaan kuitenkin Harri Harkimon vielä tähän sanoa sanansa. No joo, mä kyllä komppaan Saria tässä asiassa, että jos ei Suomen kansalaisuutta, ei kukaan ole puhunut sitä, että se vietäisi tässä pois, vaan se pitäisi palauttaa se Venäjän kansalaisuus. Ja jos ei se ole mahdollista, niin silloinhan sillä asialla ei voi yksinkertaisesti mitään. Eihän me voida tehdä niin, että jos he ei voi palauttaa Venäjän kansalaisuutta, niin me riistettäisiin heiltä Suomen passi. Eihän se niin mene. Että jos he yrittää sitä tehdä ja saada Venäjän kansalaisuuden pois, jos ei se onnistu, niin sitten se tilanne on se, mikä se on. Sen verran pitää antaa periksi. Koska puhumme nyt arvoista ja polarisoituvasta Suomesta, niin haluan ihan lyhyesti vielä tässä, kun lähetys ja tentti käy loppuaan, puhua sananvapaudesta. Nimittäin tämä kiinnostaa myös yleisöämme. Se on niin politiikassa kuin ihmisten arjessa herättänyt viime aikoina kiihkeääkin keskustelua. Haluaisin ihan kansankielellä kuulla teiltä, että mitä Suomessa saa sanoa ja mitä Suomessa ei saa sanoa. Alexander Stubb. Sananvapaus tarkoittaa sitä, että saa sanoa. Se tarkoittaa mediavapautta, saa itseään ilmaista. Mutta minun mielestä sananvapauteen kuuluu myös tietty vastuu. Ja siinä meillä tällä hetkellä Suomessa on ongelma. Eli sanaa käytetään myös tavalla tai toisella aseena ja miekkana. Minulle se merkitsee sitä, että me saamme itseämme ilmaista vapaasti, mutta toivoisin, että tähän myös liittyy vastuu ja kunniakas käyttäytyminen toista kohtaan. Pekka Haavisto. On tietysti asioita, jotka ovat kiellettyjä laissa, jotka ovat herjauksia, rasistinen kielenkäyttö tai tämän tyyppiset asiat. Nyt on keskusteltu holokaustin kiistämisestä. Se voisi olla lainvastainen teko, niin kuin monessa maassa on. Mutta se, mitä tapahtuu sosiaalisessa mediassa ja netissä, on kyllä erittäin huolestuttavaa tänä päivänä, koska yhdyn juuri siihen näkemykseen, että siellä käytetään kieltä, jonka tarkoitus ei kommunikoida, vaan jonka tarkoitus on vaientaa toinen, pilkata toinen pataluhaksi, vaientaa hänet ja pelottaa hänet itse asiassa pois sananvapautensa piiristä. Ja tähän pitäisi panna rajat. Ja tässä nimenomaan sosiaalisessa medialla on suuri vastuu ja minusta tarvitsisi olla lainsäädäntöä myöskin ihan eurooppalaisella tasolla. Jussi Halla-aho, mitä Suomessa saa sanoa ja mitä ei? No Suomessa, kuten länsimaissa yleensäkin, on tiettyjä aiheita, jotka ovat enemmän tai vähemmän tabuja, joista puhumista tai ainakin väärien mielipiteiden ilmaisemista, niistä paheksutaan voimakkaasti maahanmuuttoon, sukupuolen moninaisuuteen, tämän kaltaisiin trendikkäisiin asioihin liittyvät kysymykset ovat usein sellaisia. On olemassa sanomisia, joiden kriminalisointi on sekä perusteltua että kohtuullisen yksiselitteistä. Valheellisten väitteiden esittäminen, uhkailut, tämän kaltaiset. Mutta kun mennään näiden ulkopuolelle, niin vastuun ja sananvapauden yhdistäminen on pikkuisen ongelmallista, koska sananvapaus nimenomaan tarkoittaa oikeutta tai vapautta ilman pelkoa seuraamuksista tai ilman ennakkosensuuria ilmaista ajatuksia, jotka ovat jonkun mielestä epämiellyttäviä tai loukkaavia. Kiitos. Otetaan ihan lyhyitä kommentteja. Ihan lyhyitä. Jutta Urpilainen. Mä olen samaa mieltä siitä huolesta, millä tässä kollegat kuvasivat sosiaalisen median kielenkäyttöä ja sitä vastakkainasettelua. Mutta kyllä mä sanon, että jos meillä on ministeri, joka kutsuu ammattiyhdistysliikettä mafiaksi, meillä on kansanedustajia, jotka kutsuu työttömiä loisiksi, niin kyllä tässä menee mun mielestä sananvapauden raja. Eli tämän kaltaiseen kielenkäyttöön pitäisi ehdottomasti puuttua. Harri Harkimo. Joo, sananvapaus on laaja käsite, mutta yksi suuri ongelma on kiusaaminen sosiaalisessa mediassa ja se, mitä nuorille tapahtuu sosiaalisessa mediassa. Mä pidän sitä erittäin vakavana asiana ja se rikkoo mun mielestä sananvapautta sillä, että sä mustamaalaat, kiusaat, teet videoita ja kaikki saa tietää siitä. Että se on semmoinen asia, johon me varmaan tarvittaisiin myös uutta lainsäädäntöä. Sari Essayah.
No, meillä on laissa määritelty, että esimerkiksi kunnianloukkaus, kiihottaminen kansanryhmää vastaan tai herjaus on esimerkiksi sellaisia, jotka ovat meillä lainsäädännössä rikoksiksi määriteltyjä. Mutta sitten se, että jos joku ihminen loukkaantuu jostakin asiasta, niin se ei kuitenkaan voi olla ikään kuin se syy, miksi sitten joku asia lähdettäisiin kriminalisoimaan. Kyllä meillä kuuluu länsimäiseen sananvapauteen, kuuluu myöskin hyvin laaja sananvapaus. Eri asia on sitten se, että meillä on käytöstavat ja ymmärretään se, että toisen ihmisen, vaikkapa esimerkiksi toiselle ihmiselle pyhien asioiden esittäminen sillä tavalla, että se sattuu toisen ihmisen sisimpään, niin totta kai sellaista pitää niin kuin välttää. Se kuuluu hyvin käytöstapoihin ja minun mielestä niin kuin ajatellaan, että meillä esimerkiksi suomalaisessa lainsäädännössä meillä on olemassa tämä uskonrauhapykälä, jolla nimenomaisesti halutaan välttää sitä, että emme toinen toisiamme loukkaisi. Kiitos. Niin se on minun mielestä hyvä esimerkki siitä, että miten me on suomalaisessa yhteiskunnassa ymmärretty näitä asioita. Kiitos. Meillä on aivan muutama minuutti aikaa. Haluan kuulla kaikilta vastaukset. Olli Rehn, ihan suomen kielellä. Mitä Suomessa saa sanoa, mitä ei? Sananvapaus on eurooppalaisen demokratian ja Suomen tasavallan kovaa ydintä, vankkaa perustaa. Ja mielestäni tasavallan presidentin tehtävä on lainsäädännönkin pohjalta peräänkuuluttaa asiallista keskustelukulttuuria, käyttäisin jopa vähän vanhahtavaa sanaa, sivistynyttä keskustelukulttuuria. Ja mun suosikkisanontani tähän liittyen suomalaisten sanontojen rikkaasta kirjosta on se, että arvaa oma tilasi, anna arvo toisellekin. Eli nykysuomeksi suurin piirtein niin, että tunne itsesi, tunne oma kansasi, arvosta myös muita ihmisiä, arvosta myös muita kansakuntia, valtioita. Tämä on minusta edelleenkin aivan pätevä ohjenuora meille suomalaisille sekä Suomessa että meidän kansainvälisessä kanssakäymisessä. Niin, Anders. Niin, mun nähdäkseni Suomi on yhteiskunta, missä voi sanoa kaikenlaista ja ottaa kantaa moniin kysymyksiin. Että nämä, mitä Jussi tässä mainitsi tabuaiheiksi, on kyllä mun nähdäkseni sellaisia, mistä me ollaan keskusteltu hyvinkin paljon suomalaisessa politiikassa. Lainsäädäntö määrittää ne rajat, niin kuin tässä on moni todennut. Viharikokset, totta kai, kiihottaminen kansanryhmää vastaan, kunnianloukkaus, virheellisen tiedon levittäminen, siinä ne rajat menee. Ja meidän oikeuslaitos on olemassa sitä varten, että ne rajat ei myöskään aina ole kovin helposti määriteltävissä. Ja sitä varten ihmisillä pitää olla oikeus sitten saattaa myöskin oikeuden arvioitavaksi, jos kokee sananvapautensa tai niin kuin kunniansa loukatuksi. Mika Aaltola. Tämä vapauksien välinen suhde, se vaatii aina tasapainoa ja se vaatii myös sitä, että ihmiset ymmärtävät toisiaan tässä suhteessa, että mikä se perinne Suomessa on, mikä on se suomalainen sen sivistyksen taso suhteessa näiden vapauksien tasapainoon. Ja se aina liikkuu ajassa. Tässä puhuttiin paljon sosiaalisesta mediasta, se on tuonut siihen niin kuin uuden sävyn, uusia aiheita keskusteluun ja se tasapaino tavallaan on muuttumassa. Mutta sitä perinnettä, sitä suomalaista keskinäistä arvostusta, lähimmäisen rakkautta, empatiaa, sitä presidenttinä tulisi vaalimaan, kun se tasapaino muuttuu, että se säilyy tolkullisena kuitenkin. Hyvät ehdokkaat, presidentinvaalin ensimmäisen kierroksen viimeinen suuri televisiotentti on nyt päättynyt. Oikein paljon kiitoksia.